Siis nytkö tää nauhoittaa? Joo, nyt se Siis nauhoittaa ja pistät sen taskuun. Sitten tehdään tämmönen pieni, että kun sä saat sen taskuun, niin nyt tuu tähän vähän näin. Noniin, joo. Noin. Mitä? Toiko se pitää tehdä? Joo. Ollaanko me nyt niinku oikein tekijöitä? Nyt on niinku tekijöitä. Otappa poika jakkara sieltä. Joo, mä otan vähän, mä otan pikkusen kaljaa. Eihän se sitä ollut. Mehän sovittiin, että ei. Mihin sä lähdet? Ei kun tuu tänne. Joo. Noniin. Vittu kun jännittää niin paljon. Mene sinne nyt istumaan. Oho. No niin. No. Tervetuloa uuden Sivuraide-podcastin pariin. Täällä minä olen Teemu Järvenpää, Isokorpi Customs Drift Teamin kuljettaja ja Aisa parinani on Jami. Rintatalo. Ja tuolta Team Komiapojat kuljettaja. Voiko sanoa, ei voi ehkä sanoa driftingin kuljettaja pelkästään se. Ehkä vähän joka paikkaa höylä noissa autohommissa. On aika lailla. Jos nyt sillä kevyesti lähtee tässä viimeisen 2 vuoden väliltä, että jos ajaa jokkista driftingiä, rallisprinttiä. Onko jotain jäänyt, eikä me muuta? No en ole talvienduranceita, totta kai. Endurancea, no joo. Suurin piirtein tiedätte, että ketä me ollaan. Tämä on uusi podcasti. Ja mitenkä me saatiin tähän oikein idea ruveta edes tekemään? No siis, idea. Ollaan me joskus puhuttu, että pitäisi tehdä, kun tällaisia vitun hölösyitä ollaan. Mutta se oli viime perjantai, kun sä soitit Endurancesta. Joo, Endurancen ihan näitä niin kuin asiajuttuja niin kuin meidän järjestäjien puolelta. Jami on, meillä toimii kuuluttajana, hänellä on joku toinen siellä. Mä oon ihan rehti järjestäjä ja Kauhajoelta. Meillä on apuna vielä muutama herra. Ei mainita nyt niitä vielä, kun ei tiedetä, että saako heitä mainita. Muutama herra. Joo, mutta se taas lähti jo heti sivuraiteille. Siis ideahan oli se, että siitä lähdettiin puhumaan, että kisoista, mutta sitten loppuviimein siinä meni varmaan 13 sekuntia, kun ruvettiin OHC:tä virittämään. Joo. Ja puolen tunnin kohdalla puhelus, niin vissiin katteltiin jo mikrofonia, että mistä niitä saisi. Joo, ja etittiin niitä jo Marketplaceista ja kaikista, mutta tähän ei saatu vielä omia mikkejä, että meillä on nyt lainamikit tässä ensimmäisessä. Kiitos Juho. Koitetaan jostain saada sen verran hynää kerättyä, että saataisiin mikrofonit. Joo, ei vielä olla ihan saatu sponsseja tähän hommaan, että kun tämä nyt on näin pitkällä jo. Koitetaan. Niin joo, tästä nyt jo. Nyt on maanantai. Ei tiistai nyt on. Joo, tiistai. On jo pitkä viikonloppu välissä ollut. Joo. Että ei sen enempää, mutta sä oot joskus ollut podcastissa niinku vieraana vissiin. Joo, kyllä mä oon Kaukonen kästis ollut ja silloinkin jännitti niin pirusti ja nyt teki ihan saman, että... Ei kai. Että vaikka omaa juttua meillä onkin tällainen, mutta silti. Sähän et muuten ole yhtään sellainen jännittäjä. Joo, en noissa kilpa-autohommissa eikä missään oikein. Kyllä Jami on joutunut vähän mentoroimaan aika rajusti viime vuonnakin tuo FDS, varsinkin Seinäjoki ja Pesämäkeä. Seinäjoella oli lähellä, että ei oikein tapahtunut ilmojen pihalle tulla, kun Jami vähän pyöritteli, kun jännitti niin saakelisti. Että... No saatana, kun Teemoon piti vähän retuuttaa niin sanotusti, kun sitä sellainen niin ravistella se pahin jännitys pois ihan kirjaimellisesti. Jotta... Kyllä, mutta sitten... nähtävästi se tuotti tulostakin taas. Kyllä se toimii, kato, epätavallisilla taktiikoilla, mutta tulokseen. Joo. Tulos kun tulos, niin kyllä jotain tulee. Tulos tai ulos. Juu. Siitä saatiin kyllä pieni esimerkki kyllä Pesämäellä. Juu, tulos tai ulos. Niin saatiin. Mitä meikäläinen huikkasi sulle tuota line-uppiin? Kun siellä oli vähän yksinkertainen Suomen mestari Koskiniemi vastassa, niin korvanappiini tuli tieto, että nyt saat vetää todella lujaa. Ja niin siinä kävi, että ei se takafillari pysynyt kyllä siellä asfaltin puolella sitten. Ei se ihan ei pysynyt. Ihan ei pysynyt. Napsun, mutta sanotaan arvostan suoritusta enemmän kuin se, että olisi tippunut niinku ihan vain ajamalla. Että kyllä niinku näyttää ulosajoon aina kumminkin. Yritettiin ainakin. On yritetty, ettei ainakaan niinku nostelemaan ei ole lähdetty. Mä vähän kosinkin sua, että oliko se ensi vuonnakin vähän pikkusen spotteria hommissa, mutta me ei saatu vielä siihen vastausta, mutta me pitää vähän pikkusen vissiin voidella vielä. Joo, eikä. Mä oon sanonut, että sitten kun itse asiassa mua jo viime vuonna sä kyselit ja eräs toinenkin kuljettaja, hyvä ystäväni kyseli kanssa, että lähdekö spotteriksi ja tai sä kyselit kyllä mukahan noin muuten vain, mutta toinen kaveri kyseli spotteriksi ja mä ajattelin, no jos mä nyt vähän pidän välivuoden, niin mä nyt itselle viikonloppuihin
otan niin sanotusti pakollisia menoja, mutta kyllähän mä taisin silti 9% viikonlopusta olla riftingin parissa. Että... Joo, kyllä sä yllättävän hyvin, jos et sä ollut mun mukana noissa FDS, niin sä olit sitten toisessa paikkaa vähän ja katsomassa varsinkin. Joo, mä ajattelin, että nautitahan nyt siitä riftingin ilosanomasta välillä sieltä katsomonkin puolelta, että se on kumminkin ihan mukavaa hommaa sekin ja yleensä lähdettiin jollakin hyvällä porukalla siihen. Joo. Että... Kyllä me Madnessseissäkin oltiin. Oltiin. Itsehän varmaan itsehän on 2 kertaa ollut Madnessellä niin, että ei ollut oma auto mukana. Joo. Silloin muutama vuosi keväällä ei silloin vielä saatu autoa nippuhun, mikä oli kyllä harmillinen. Ja nyt sitten viime kesänä mulla oli pikkusen liikapitkät vieterit siellä auton alla, niin mä totesin, että nyt ei mennä kyllä asfaltille. Niin on, sä olet saakeli käynyt sorarallia ajassa. Joo, vähän soralla ja kun sen taunuksen etupäähän, niin siinä on aika huono saada jousia. Niin siellähän on joku tietää kauhealta, sulla on erittäin hyvän varaosakaupan, mistä löytyy tuollaiseen vanhempaan tuotteeseen vähän monenmoista tavaraa. Joo, mä luulen, että puhutaan siitä kaupasta, mistä löytyy ihan mitä vain vanhempia ja mittojen mukaan vain. Joo, no katos, mä kävin siitä sitten mallin kanssa katselemassa jousta, kun ei siihen etupäähän, niin siihen ei löydy, kato, jos sä soitat johonkin, että pitäisi saada taunukseen niin kuin rallialusta. Joo. Niin sitä ei saa piniä ok. Joo. Ei, se ei onnistu. Periaatteessa sen sai piniä ok, mutta piti vain löytää oikea kauppa. Joo, no ei se tullut piniä ok. Se kysyi multa ensimmäisenä, että onko sulla mitta mukana. Mä ajattelin, että ei ole plakkarissa nyt justiin, niin se ei mulle mitan käteen ja sanoi, että menet tuosta ylhäällä, niin sun tossa ikkunan kohdalla suurin piirtein on jousia, niin kattele sieltä. No minä poka sieltä sitten kattelin ja ne oli vissiin joku, oliko se D vai E Record karavaanin takajousit, mistä sitten sai tehtyä hyvät sinne. Joo. Joo, no ihan niin kuin pro-tason, tiedätkö? Mulle tuli yhtäkkiä tässä mieleen, että meillä oli pieni semmoinen nopea erimielisyyskin tuo Drift Madnesseillä. Siellä oli paikan haussa silloin, kun porukkaa oli kuin pipua. Ja... Ai niin joo, totta muuten. Samperi, mä varasin Teemulle sitä mun pilttuun viereen, tai siis sehän mulle mitään pilttua, täällä mulla oli pakettiauto. Kaikki tietää meikälähän LT sen mun hyvän viikonloppumajoituksen. Niin mä Teemulle varasin sitä paikan, niin ei. Tämä Juman kautta meni aivan eri paikkaan varikkoa, kun mä pääsin lähemmäs porttia ja mitä lieselityksiä oli. Minähän menin heti ensimmäisenä Teemulle toteamaan, että mä lähden tarjoja nyppimään irti ja kaikista parhaiten Teemu vielä uskoo sen siinä vaiheessa tosissaan. Jennille sitten jo naureskeli siinä matkalta, että kun se kysyi, että mitä, oliko teillä jotakin, mä ajattelin, eiköhän nyt uuratin. Joo, sä oot vähän tosissaan huudata, minähän sitten heti siitä, että eikä sinun oikeasti suuttunut. Ei ole yleensä ollut kyllä tapana. Että... Ei tunnettu silloin onneksi vielä ihan niin rajusti, että mitä on. Teemus oli viime kesä. Niin oli joo. Kyllä mutta... mä nyt silloinkin jo kohtuurajasta. Pitää sanoa, että ei ihan kunnolla kumminkaan, kun ei osannut lukea niin, että... Mä vedin siinä, kato S-hihasta oikein, kato. Oli joo. Muuten, sen verran nyt tuli yhtäkkiä mieleen, että lähtikö vähän sivuraiteella? Lähti muuten vähän, eikö meidän pitänyt... Lähti kirjoittamaan niin sanotusti heti ensimmäisestä kurirista. Se piirsi kyllä välittömästi ojahan tämä homma. Siis meillä oli kumminkin jotakin ajatusta. Me ollaan nyt vissiin nimet saatu sanottua. Joo, nimet ollaan saatu sanottua. No ei, se on aika pitkälle jo päästy. Meillä oli kumminkin suunnitelma, että jos tässä jaksossa niin kerrottaisiin ketä me ollaan, mistä me tullaan, miten me ollaan päädytty tähän pisteeseen ja no koitetaan jos vähän, että kuinka nyt ollaan harrasteltu noin niin kuin lähdetään sieltä keräämään niin sanotusti vauhtia ylhäpäin, mutta kuten nyt jo huomattiin, niin voi olla, että menee vähän sivuraiteelle välillä. Joo, vähän. Mutta tämä on, niin sehän piti sanoa kanssa, että podcastin ideahan oli nimenomaan se, että meillä on kyllä joku idea, mitä ruvetaan tekemään, mutta me annetaan sen mennä sivuraiteelle ihan reeristi. Jos se niin sanotusti, kyllä sä tiedät, kun sä lähdet oikein pykältään ja jos se menee lallattaa oikein iloisesti, niin ei sitä nyt voi siihen niinku... Joo, ja jos se lepikkoon kirjoittaa, niin se kirjoittaa. Niinhän se. Se on vähän niin kuin tuolta rallipolulta, että sitten kun sillä katon mennähän oikein niin kuin isualujaa ja sitten se ei välttämättä ihan siinä niin kuin raitilla. Mulla on varsinkin ollut nyt vähän sellaista niin kuin harjoittelua tuo homma, niin se ei välttämättä ole ihan oltu siinä niin kuin poodissa, ei ole oltu lähelläkään sitä. Niin. Tämä meidän poodi kyllä, tämä menee aika hyvin siihen justiin, että se ihan sillä raiteella kyllä pysy, kun tämä lähti heti ensimmäisessä jo näin laukalle. Mutta koitetaan vähän, niin kuin, pakkohan sitä on joskus korjata. Se sanotaan niin kuin ojan piennärkin, niin johonkin se loppuu, tulee ojan rumpu. Sitten kato siitä pompataan takaisin niin kuin raiteelle. Joo, yritetään korjata nyt siihen vielä. Tehdään pieni korjaus. Sä nyppää narusta. Ja... Pitääkö meidän vähän käydä läpi näitä meidän tiimin nyt
tiimin nimiä ja näitä, että mistä nämä on nyt lähtenyt? No se voisi olla hyvä. Vai lähdetäänkö aivan siitä, että mistä me ollaan niinku tutustuttu? Joo, se voisi olla ehkä vielä parempi tähän näin. Että mistähän se on lähtenyt? Mennään varmaan, ei aivan 10 vuotta taaksepäin, mutta... Mutta ei kauaskaan. Odotas nyt, mä oon sen... 2015-2016. Oliko mulla Supra silloin jo? Se oli varmaan hopiana silloin. Voi olla. Mä en niin Toyotista ikinä piitannut, että monitin kattelu millä sota. Joo, kun ei ole OHC:lla ajettu, niin jännä. Sulla oli koma ja LT oli, kato. Joo. Niin oothan mä sen joskus kertonut, kun silloin me ei tunnettu ollenkaan. Joskus 100 vuotta sitten niin Teulan Kaarihovilla parhaat bileet oli Järvenpään LT:n katolla. Joo, ja Järvenpää itse ollut edes paikalla. Ilman, kun se ei nähty. En mä vaan muista, että sun hyvä komea LT:hän siellä oli. Oli, joo. Et siitä siinä on mun ensimmäinen kuljetuskalusto. Siitä se varmaan mullakin se LT tuli, että pakko saada sinne LT, kun mun katsonut, isolla pojilla oli sellainen. Isoilla pojilla oli vain 24 vapari. Se on kyllä. D24 Jumala. Mä sitten vähän faceliftasin, jotin uudempaa kodimallia ja 2 puolikkaan TD. Putos 1 sylinteri pois heti. Niin, no se on kyllä totta, mutta mä oon aina ollut vähän vitosen miehiä. Se on kyllä totta. Ja siinä en mä vieläkään siitä ole päässyt eroon juttaa. Joo, eikä siinä ei valehdella yhtään. Sullahan on siellä S2 ihan rehtiä ja sulla taitaa olla vähän Audi Femma-moottoreitakin siellä muutama. On siinä yksi on moottoripukis odottamassa ja kansia on muutama. Joo, niin mä muistelin, että osia oli kyllä viimeksi, kun mä kävin. Kato, mä tässä joku kerta rupesin tästä puhumaan tai mietin, odotas nyt montakohan mulla 5-sylinteristä moottoria tällä hetkellä, tai siis niinku montako 5-pyttyistä moottoria mulla on tällä hetkellä kotopihas, niin siellä on nyt odotas nyt siellä Audin moottoria pari ja sitten valteen. Ja sitten toki Volvoltakin löytyy 5-pyttyistä, mutta sehän on tuossa sun pihassa tällä hetkellä dieseli. Että kyllä niitä muutama 5-sylinterinen on, että siitähän ei pääse mihinkään. Mutta kyllä se Audin vitonen on toki sitten niinku... Kaikkien 5-sylinteristen soundi on kyllä makia, mutta kyllä siitä Audin vanhasta kapiakantisesta, niin siitä. Siinä on kyllä jotakin, että tuo on niinku tuo facelifti-malli, niin sanottu vaselifti-malli, kun pannaan lisää venttiiliä. Juu. Mutta niin, hei, siitähän meidän niinku periaatteessa piti puhuakin, kun kopataan sen verran takaisin, että mistä niinku tutustuttiin sitten kaiken näköisten muiden kautta. Toki tiesin ja seurannut, että Teemu on ajellut ja joo, kovaa touhua. Ja se varmaan voi sanoa yksi jopa maailman tunnetuimmista riftingipätkistäkin on sun vetämä siihen Ahveniston alakurviin. Sillä... Nykyiseen SM. Niin, sitä heti SM:tä. Joo, SM ajettiin justiin sillä lailla, mikä sitä tulee. Joo, sä olit jollakin vanhalla Corollalla, mikä se oli? Corolla Nafe-moottorilla melkein. Joo, mikä siellä oli? Oliko siellä siellä oli se, mikä Pöytiksellekin tulee, se Jumala-moottori kuulemma. Jaa, mikä? AE86. Mikä se on? AE86 Jitsetalle. Jitseta, niin. Se joku sellainen. Mä en katso. Eikä sulle, älä sekaannu niihin. Mekin ollaan päästy niistä pikkuhiljaa pois. Mukavampi istuskella nuon, kun ei sitä ole siinä. Joo. Ajattelen nyt, kun se pannu painaisi perseeseen, niin eihän sitä mitään tulisi. Tämä on aika harvinaista, että meillä on täältä moottori pois. No sekin on kyllä totta, mutta nyt on onneksi talvi. Paitsi, mä oon joskus vähän kuullut huhua, että tällä on saatettu ajaa piikilläkin. Tällä on ajettu kyllä piikeillä. Tällä käytiin töissäkin vielä Kristiinan kaupungissa. Mä meinasin kysyä sillä että mitenkä sellainen, että miltähän se saattaisi tuntua, jos sellainen niin kuin, ei puhuta nyt niin kuin faktatiedosta, vaan että jos sattuisi laittamaan tällaisen neloskappaseen turbosuprehan niin kuin piikkipyörät alle, niin olisikohan se teoreettisesti mahdollista kulkea sillä niin kuin töissä? Kyllä. Ja sillä pystyy ajaa ihan valtateitä ja pystyy ajaa vähän niitä sivukatujakin. Niin, siis pystyisi ehkä. Pystyisi ehkä, joo. Näin niin kuin teoriassa mahdollista. Mä voin kuvitella semmoisen tilanteen, että menee työpäivän jälkeen Lolbyyn APCltä hakeen kahvia ja jättää tietenkin niin kuin kaikki teinit siihen oven eteen, niin piti kääntää vielä pyörät. Oli tietenkin. No totta kai, joo. Ja sitten jos tämmöinen sattuisi, niin pitäisi kääntää pyörät linkkuun, niin vanhemmat faarit siinä, ketkä veteli Nortti ja Ovensuus, niin ne katselivat, että kyllä on rajut talvirenkaat. Tai kattois. Joo, varmaan olisi kattonut. Mä epäilen, että tällainen voisi käydä. Tietenkään eihän tällaista nyt ole voinut tapahtua. Sehän on ihan täysin mahdoton. Sieltähän puuttuu moottori ja kaikki. Joo, eikä tieliikenteessä muutenkaan piikeillä saa ajaa. Eikö? Ei kuulemma. Se on, mitä niissä on? Muutama milli saa olla nastan Eikö niissä muutama milli ole? On, niin periaatteessa muutama sentin riippuu vähän mikä on
Muutama niin. Niin, no se on. No, jos ottaa muutaman, niin sekin on hyvin sellainen häilyvä käsitys. Melkein niin kuin tämä, että montako muutaman kerran yritetään takaisin vetää sinne raiteille, mutta mennään vähän sivuraidetta pitkin. Joo. Päästäisikö me Pesämäelle joskus? Se on kumminkin siellä pitänyt muutamat tommoset syksyn ajopäivät jo. Joo. Ja sieltä on vissiin joskus, minäkin lähdin sinne ajamaan, kun se oli sitä aikaa vielä, niin kuin järjestettiin monesti syksyisin niin kuin tämmöisiä, olikohan ne vielä Final Beatdownillakin ajettiin. Tai sulla on varmaan ne Isokorpi Customsin ratapäivät. Tai... Joo, aina ne oli Customsin ratapäivät. Meillä ei muuten lämpö ole päällä. Odota ihan pieni hetki. Lisää lämpöä koppiin, kato, mä joudun hakemaan muuten pipon. Kyllähän tästä varmaan... Niin kato pövöötin päälle sinne, niin ei... Perkele, kun saadaan edes lämmin tila, mihin tehdä näin. Joo, meillä on nyt vähän odotetaan niitä sponsseja tähän hommaan. Niin, olisiko turve sopiva sulle lämmitykseen? Ei ole väliä, vaikka olisi pellettiä tai haketta, mutta tarvitaan toki ekana lämpökeskuskin. Että... niin, tai ei se vissiin pöhötä siellä. Ei, kun se lähtee nyt vasta päälle. Niin. Se on, kato, vanhan liiton naftalla vielä tommonen Itäblokin maan vehje, niin se vähän kestää. Hehkuttaa. Mutta joo. Niin, siitä ollaanko me päästynyt siihen asti, ei että... mulla ihan vielä päässyt se ensikohtaamiseen niin sanotusti, tai oltiin varmaan sitäkin nähty, mutta mä lähdin katsoa, että joku tää Isokorpi Customs järjestää jotakin syssyn ratapäiviä, ja siihen aikaan vielä tosiaan ajettiin riftingiä, ja sitten oli niinku grippiä samalla, että siellä oli niinku molempia. Toki se olisi nyt tuonut sitä vähän takaisin, kun niinku nyt käytiin syksyllä sillä Fiestalla kaikki jo samalla autolla. Mutta meillä on joka vuosi aina ollut sama homma. On se toki ollut. On se toki ollut teillä, mutta silloin enempi grippimiehet. Silloin ajettiin omilla autoilla käytännössä. Ja grippimiehet oli vähän niin kuin, ne pysty silloin vielä olemaan riftingimiesten kanssa samassa. Joo, ja silloinhan nyt oli niinku se oli aika yleistä, että olikin. Oli. Niin kuin ajattelua paljonko on nähty riftingikisoja taimätäkkiä samana viikonloppuna monessakin eri paikassa, mutta toinen oli ihan höntsäpäivä ja mä lähdin sinne ajelemaan grippiä ja S2. Aika viitosen murinat ja no siinä sitä tuli sitten rataa kierreltyä ja sitten mä katsoin, että kun muuta jää kaikki sivuluisua. Että eihän mä nyt voi, vaikka mä aina välillä ole vähän tällainen erilainen nuori, mutta jotenkin siinä tuli sellainen fiilis, että nyt ei saa liikaa edottua joukosta, niin pitihän sitä sitten ruveta nakkelemaan sinne perseerelle. Joo, tuli neliveto luisua oikein kunnolla. Kyllä se nyt... No, sen verran mitä sillä voimalla nyt... Sillä voimalla, siis sehän siinä olikin, kun eihän siinäkään ollut ihan kauheasti voimaa. Sehän on käytännössä niin kuin vakio. Joo. Sillä riippuu kuka kysyy, mutta periaatteessa täysin vakio. mutta on se nyt niin joo, sehän oli katuauto kanssa, että se on täysin vakio. On, totta kai ne nyt on kaikki vakioita. Siis luuletko, että mulla rahat riittäisi virittämiseen? Mutta joo, kyllä sillä jotakin sitten tuli nakeltua silloin. Parahin oli muuten, joskus olin Botnialla sillä ajamassa. Oli kans vastaavanlaiset. Niin silloin jätkät tuli, mä tulin siihen, olisiko mä tullut 3 kaapissa siihen entryyn niin kuin takaperin. Ja Nyt. Noniin, nyt rupeaa lämpöä. Niin kato, jätkät rupes kyselemään, että mitkä renkahat sulla on alla, niin arvaa mitkä mulla oli siellä. No siellä oli tietysti joku sen aikaiset linglongit oikein. Ei, kun Westlakein semit. Jumanka. Oliko samaa, mitä meilläkin vielä on tällä kuviolla? Joo, 285. Ei, kun... Joo. Ei, kyllä se taisi olla ihan perus 225 17 asta. Joo. Mutta kyllä se niilläkin vielä paino. Joku sitä vaan katsoi, että sulla on varmaan niinku sileet pyörät siellä, niinku vanhat loput. Mä ajattelin, ei, mulla kun siellä niinku rataa ajateltiin tällä ajaa, mutta sitten vähän innostuu sinne nakkelemaan. Joo. Mut joo, siitä sä vissiin jollakin lailla katsoo, että tuo saattaisi jotakin kehitellä. Joo, saattaisi olla. Sen jälkeen oikeastaan ratatapahtumat rupesikin tulemaan molemmille tutuiksi ja sen jälkeen pyörittiinkin Madnessejä ja kaikkia noita ihan kilpailuitakin. Joo, ja kyllä mullahan nyt aluksi oli siinä niin, että mä kuljin enemmän siellä katsomon puolella. Et sitten sehän lähti silloin, kun no varmaan justiin sen jälkeen, kun mä Botnialla tulin takaperin siihen entryyn ja kaveri oli kyydissä siinä, tietenkin kaareton auto, siviiliauto, tiedätkö, ja sitten se katsoi, että ei vittu, että kun sulla on 140 tähän entryyn silloin niin kuin, että
kyllä sulla voisi olla päätä niin kuin ajaa. Ja sitten mä kävin kysymässä siihen aikaan riftingin mieltä, että kuinka lujaa tuohon entryyn pitäisi tulla. No totta kai niillä kun oli takavetoa, niin eihän niille voi tulla niin lujaa. Sehän menisi sinne pöpelikköön, koska kyllähän minäkin siellä kävin välillä. Joo. Niin ja sitten, olisiko sulla 120, mitä ne tulisi? 120-130, voisiko pitää paikkaa? Ei ainakaan kaukana ole. Siihen aikaan ajettiin vielä aika paljon katupyörällä. Niin, no se on kyllä muuten totta, että porukka taisi ajaa katupyörällä. Niin että kun mä tiesin sen, että kun sulla neliverolla pystyy tulemaan tietenkin aika paljon lujempaa, mutta eihän se nyt oikeasti jaksanut. Sehän nyt niin kuin jälkikäteen nyt katseloin tätä videota, niin sehän on ihan kauheaa vauhdinhuumaa nyt katsoa, että voi, että... Se oli ehkä enempi vähän nakkelua, mutta yritettiin ainakin. Alitehosalla vehkeellä lähdetään niin kuin mopolla moottoritielle. Ja niin kuin onhan toi nyt mun ajotyyli ollut aina vähän sellaista nakkelua. Joo. Se on... Eikö sä siitä lähtenyt muuten, sä lähdit oikeastaan siitä kehittyen sitten sladin puolelle? Joo, tai siis sehän lähti kyllä niin kuin monella muullakin niin Höntsän puolelta eka. Sitähän ei moni tiedä, että mulla oli 200 SX Nissani ensimmäinen, millä mä ajoin luisua. Niin muuten olikin. Ei, kun vedän takaisin. Se auto oli enste, mutta kuten nuo japanilaiset vehkeet, niin kudallahan se oli ennemmin kuin pääsin edes ratapäiville. Se matkalla jo kansipaffi suli. Hetkinen, sä oot tullut johonkin joillekin noille höntsäpäiville, niin sä oot tullut trailerin kanssa. Silloin mä oon nähnyt sut sen vihreän Nissanin kanssa. Ei se ollut vihreä, mulla se oli sininen. Se on nykyään vihreä. Joo, eikä nyt siinä on jo montaa muutakin väriä. Mutta oli joo. Moni tietää sen sillä vihreänä Nissanina tuolta. Siinäkin muuten pakko kyllä nostaa propsit Laurille, kun se haki sen ajamalla keskellä talvia silloin Ilmajoelta tonne jonnekin, missä se asuu, jossain Helsingin ja Turun välissä. Jossain siellä Etelä-Suomessa kumminkin. Niin jätkä soitti ja tuli sen. Kyllä se oli vähän kauppaa hierottu hetken aikaa, mutta se meinasi ajamalla. Pakko nostaa siitä kyllä propsit ja vei sen ajamalla. Joo. Mä olin vähän silleen, että joo, että kyllä se niinku ajokunnossa on, mutta puoli vuotta sitten silloin viimeksi ajettu Madnesseillä juhannuksena, että kyllä mä sen tuossa muutama viikko sitten käynnistin ja pyöritin pihas paskarinkin, että kyllä niinku periaatteessa toimii, mutta kyllä mä ehkä köyden ottaisin joukkoon, että jos jotakin nyt sattuu. Näin niinku perinteisenä pohjalaisena miehenä vähän epäili sitä omaa tuotetta, mutta kyllä jälkikäteen toki sai kiitosta, että oli ihan sellainen, mistä oli ollut puhettakin. Joo, ja pääsi vissiin perillekin. Kyllä. Ilman köyttä. Oli. Ei kaulassa eikä autossa. Niin no siihen me tehtiin silloin CA18 detti. Kato, mä ajattelin, että kyllähän jokaisen niin kuin, tällaisen luisua niin kuin harrastavan kautta aloittavan, niin jostakin se on, ainahan pitää se yksi CA18 detti tehdä. Eikö? Joo, mullekin tuli heti mieleen, että ihan mullakin on ollut. Onko sullakin ollut? Ja 200 SX tietenkin. Mikä vuonna sulla oli? Mulla oli se saakeli semmonen, en tiedä, jossain Etelä-Suomessa hienosti maalattu semmonen armeijafärinen, valko, musta, harmaa. Joo. Eli oikein, mitä vuotta on eletty? Kuule, tää on ollut vähän tossa välissä. Me ollaan asuttu tää Dagsmarkissa silloin jo. Että se on, oiskohan tästä 4-5 vuotta. Kun mulla sellainen käylähti, mutta CA on ollut. Ei muista muuten, joo. Mä katsoin, että pitäisikö tuo pitänyt ostaa, mutta sä sen tapas mukaan hukkasit nopea. Joo, ja se meni vielä äärettömän halavalla loppupeleissä. Niin, mutta siihen aikaan ne ei maksanut juuri mitään. Joo, ei nykypäivänä. Niiden arvo on kans pikkusen noussut. Kyllä mäkin sen niinku, sanotaanko, että harrastin onneksi oman Nissanin aikana, niin siinä niinku silloin kun oli siellä hintakuopassa, vähän jälkikäteen kyllä oikein harmittaa, että tuli myytyä se. Että... Se on vähän sama kuin näissä. Niin joo. Tästä, eihän se ole pitkä aika, kun oli vähän konepelin avausvideota, piti laittaa Instahan. Joo. Kuinkas siinä kuule kävikään sulla joskus? Sitä ei varmaan kaikki ole sitä kerinnyt storista näkemähän. Mä muistelisin, että multa hyppäsi akunkenke irti, kun mä ajelin jääradalta kotia päin silloin. Ja mä vetäsin sen tonne tallihin ja eihän se lähtenyt sitten enää käymään, niin vähän tämmöisen alumiinisen Supran OM täysin ehjän lommottoman konepellin, niin mä siinä kiukuspäissä niin sitten taisin ottaa pari siinä muuten videosta kyllä näkee, että on muuten on nautittu enemmänkin aurinkovoidetta. Leikkasin rälläkällä siihen reijään, kun piikit oli repinyt konepellin avausvaijerin silloin paskaksi.
Miten? Niin, no jäärärällä sattuu tuollaista. Joo, kyllä. Niin väärällä köin akun kohtaan reijä ja se ei ihan ekana osunut, niin se jouduttiin pikkusen suurentaa. Oliko se peräti väärällä puolellakin se ensimmäinen? Ei, kyllä se oli oikealla, mutta se oli vain inansa sivussa. Niin joo. Sehän siinä oli kauan aikaa sitten sellainen pitkuroinen reikä näin, Juu, jos oikein muistan. Sillä käytiin kaattepiilissä ja kaikissa, sieltähän oli ahdin vain näky silloin. Ja joo. Niin se on kaattepiilissäkin käynyt useamman kerran. Joo. En nyt uskalla sanoa ihan näiltä pohjilta, että montako kertaa, mutta ollaan kyllä käyty. Joo. Se on sitten. Se on kova. Olisiko niinku oikein vetomiesten paikka? Se on kyllä ollut ainakin silloin, nyt on ollut muutama vuosi väliä, mutta silloin ennemmin se oli tapahtuma. Se oli kyllä aika rajua touhua. Mun kanssa ajatella, että sitten joskus kun on oikein sellainen auto, että se oikein kehtaa sinne lähtien, niin sitten voisi kyllä mennä. Joo. Hieno ihan tapahtumanakin ja helvetin hieno ajo. Ei niin kuin se ajokin siellä on heti sellaista, että siellä tapahtuu. Joo, varmasti jo videolta katsellut. Joo. Ja rata pyörii koko ajan. Ei jos ei nyt mitään hirviä onnettomuutta tapahdu, niin... Hirmusta sumaa. Joo. Niin kyllä siellä nypätään vain pois tai tullaan Volvon pyöräkuormaajalla, nostetaan koko raato pois ja kunnon jokkistyyliin. Mutta mä oon aina vähän katsonut näitä driftingin hinauksia. On ne nyt paljon parantunut siitä, mitä ne on aikoinaan ollut, mutta se, että mä aina vähän joskus, että perkele pyöräkuormaaja alle ja alahan, jotta Mutta ehkä näissä on vähän matalemmat ja helmalevikkeet sun muut tällaiset, niin voi olla, että tulisi aika paljon romua. Kaikenmoista lasikuitutuninkia niin, ja nuota. En mä kyllä ymmärrä. Mä en oikein, itse onhan mullakin taunuksessa pyöränkaaret lasikuitua. Se on kyllä pieni miinus, että tässä varmaan kysyä jostakin, että saisiko niinku ihan rehti umpirautaa. Joo, perhana kun näitäkin sais vielä. Ne on kans kuitua. Oi voi. Ei kaikkia kans. Kyllä on tehtaan paapa hyvät otettu pois. Joo. Se on vähän niinku tuossa oltiin rallistua Pohjanmaan vetomiehrallis oltiin. Ja niin nyt viimeiseksi? Niin, nyt tässä keväällä ihan. Ei kun syksyllä, mitä se? Syksyä. Niin. Siinä sitten siellä oli vähän sattunut, siellä otti niinku 2 pätkää 2 kertaa, että se on niinku 4 EK:ta ja siinä sitten jouduttiin odottelemaan niinku 4-pätkälle pääsyä, kun siellä oli vähän runkia ajettu ja siinä sitten jonossa toimiteltiin mukavia muiden kuskien kanssa, niin joku näistä sanoi, että sopiiko noin sisälle kuitenkaan. Mä totta kai kattoo. Ainoa mikä oli pojilla mennessä vähän niinku pokka pettää aika raakasti. No. Tai no se aika moni muukin, mutta siellä viimeksi, kun ne ihmettelivät, kun mulla on vakioratti. Mä käyn pikkusen tiputtaa ton tehoa, ettei se pidä ihan noin kauheaa meteliä. Juu. Mä sitten vaan pojille sanon, että eikä sitä originaalia kannata vaihtaa. Sen on joku siihen suunnitellut isolla rahalla. Kuinkahan tuo muuten kuuluu oikeesti tuo pöhöön? Ei se mitään kuulu. Se voi antaa vaan paremman soundin siihen tekemisen meininki. Joo. Näkee, että joudutaan vähän tämmöisissä alkeellisissa olosuhteissa tekemään näitä. Mutta onhan tässä kuule katto ja seinät ja kaikki niin kuin sinällänsä, jotta... Eikä tämä kyllä pakkaa sellaa. Ois se vituttanut tuossa pihalla tehdä. Joku muuten voitais tehdäkin. Joo. Eikä yhtään, kesällä ainakin tehdään. Joo, kesällä kyllä tehdään. Olisiko iklua mitä? Mitä? Olisiko mikään iklu sopiva näin talvella? Voi perhana, kun saisikin ikluun. No, mieti, joku asuu semmoisen. Vitsi tää. Tämä nyt melkein on iklu, mutta... On tää valkoiset seinät ja kaikkea katon niin. Ja yhtä kylmä. Nuotio puuttuu. Ajattelin, että ikluskin olisi vepasta. Joo. Kauankohan menisi muuten vähän pöhöttimellä lämmittää, että iklu sulaisi kokonaan? En tiedä. Jos kyllä... Mutta ne on ammattilaisia, kun ne osaa semmoisen tehdäkin. Niin joo, eihän meiltä nyt siitä tulisi mitään. Vepastoa ne nyt ei ole vielä sinne saanut. Niin joo. Se voisi olla iklu vepastolla. Siinä olisi kyllä taas ihan aihetta. Voidaanko palata taas mennäänkö niin sanotusti ajourihin taas? Joo. Meillä mistä kohtaa se meni? Varmaan kakkoskurvista nyt tällä kertaa. Joo, ei kyllä taas niin kauaa mennyt, että lähti taas ihan kirjoittaa. Me käytiin, nyt me ollaan päästy siihen, että mullahan jonnekin ratatapahtumissa nähty ja se on kattonut, kun yksi mies tuloa 4-pyörässä latia. Ainakin yrittää tulla. Että... Joo. Ja sitten no tietenkin nuo kaikki höntsäpäivät ja kilpailut ja siinä niinku perussetit niin sanotusti. Joo, periaatteessa kaikki ne sitten ja siitä pikkuhiljaa. Oliko niinku viimeinen niitti tälle meidän niin sanotulle yhteistyölle, mikä on alkanut, niin se oli varmaan se Tanen ahtimen vaihto silloin. Sä ajat sladia silloin. Sladin eka vai toka kausi? Odotas nyt. Hitsi, nyt eka kausi, toinen kisa.
kun sitähän turpua, siihen oli joku perus Kiinan hyrrä, niin sitähän oli jo monta kertaa kato, että joo se on nyt rikki, mutta meillä siinä on aika monta kertaa, meni silloin alkuaikoina pakosarjaa ja kaiken näköistä. Vähän oli ehkä jotakin omaakin noloottelua, mutta sitten oli vähän jo huonoa tuuriakin välillä, mutta se oli se legendaarinen, kun me oltiin tosiaan Sladin reenit lauantaina ja tempaa sen siinä illalla, niin sit mun ei tarvinnut muuten oikeasti enää miettiä, että meniköhän se turpo. Kyllä se sitten, kun se turpo oikeasti menee, niin sen kyllä kuuli ihan niinku, siinä vaiheessa mä olin 100 varma, ennemmin mä olin vähän epäillä. Joo. Ja sittenhän mä laitoin ne kaikkiin ryhmiin, että mistähän nyt saisi turpua ja tälleen näin, ja kello rupesi olemaan, ja yhtä kävin sitten Seinäjoella kattomaskin jo siinä, kello oli kato jotain varmaan 8 lauantai-iltana, seuraavana aamuna piti olla kisoos, ja yhtä kävin tosiaan kattomaskin, mutta siinä oli vähän vääränmoisia lähtöjä, ja eihän se nyt sinällään se iso homma, mutta kun ei tosiaan ollut 12 tuntia aikaa. Eikä oikein mahdollisuutta siellä paikan päällä ruveta tekemään. Ei mulla ole tikkihitsiä eikä mitään. Ja sitten mä olin justihin, kello oli vähän vaille 9, kun sä soitit, tai laitoin kuvan, että tää olisi tällainen helkkarin huono pipsapossu, eli 3-vitonen holsetti tuplaville. Että tämä on niinku, kuinka sä sen rehellisesti sanot? Sä jotenkin sanot, että tää on kyllä ihan paska, mutta mä oon ollut kyytis, kun tää toimii, että se on ihan jäänä otettu irti. Että vähän oli siivistä mennyt jotenkin läpi. Ja vähän elämää nähnyt pipsapossu. Pipsapossu, pinkki maalaus ja kaikki, ja siitähän tämä nimitys tuli. Ja no ei mitään siinä sitten, ja sitten käytiin puhelimessa läpi, että siinä oli kans jotakin lähtöjä, mitä piti vähän tikkaalla. Ja sitten mä siinä, että perhana, että mulla ei ole kyllä tikkiä. Että se oli muuten sitä itse asiassa kompurakotelon puolta jouduttiin muuttaa. Joo, ja downpipeilla. Sekin oli väärän kokoinen. Niin. Mä sitten Teemulta kysyin, että pystyisiköhän Sataman tekemään ja kuinkahan onnistuisikaan. Teemu, että joo, ei mitään, tuo tänne, niin onnistuu. Ja että tehdään se illan aikana. Ja mä sitten tiesin, että kun Teemukin on autokorjaamo yrittäjä itse, että lauantai yö siinä, että mitähän se kuule maksaa se homma, että jos tällainen projekti tehdään, tällainen pikku turboremontti tässä yön alla. Ja että turbolla oli toki sellainen hyvin kohtuullinen hinta, mutta että mitähän se työ maksaa, jos tässä nyt oikein vähän ruvetaan niinku tekemään. Ja muistaakseni mitä sä vastasit? En muista, mutta voisin sanoa, että tuon nyt laatikko kaljaa. Sä totesit, että jos te oikeasti meinaatte huomenna ajaa, että teillä on niin kova into tuohon hommahan, niin tuo kaljaa, että se on ihan sama mitä hän tekee tämän yön, että tehdään se pois sillä syyllä. Ja kaikista parahin oli, kello oli vähän vaille 9. Mulla ei jostain kumman syystä ollut hallilla kaljaa, mikä sinällään se oli puoli ihme. Ja sitten mä ajattelin, ei mitään, että mä lähden tästä nyt kauppaan. Mä juoksin hallista pihalle, meillä oli muutama kaveri oli siihen käymässä, mulla oli kato oman auton perässä, oli se traileri ja muuta. Mä huikkasin, että kenen autolla päästä ekana lähtemään, nyt lähdetään kauppaan. Jätkäthän luuli, että noniin, nyt heitetään viihteelle. Eipä mitään, kauhea kyytiä kaljakauppaan. Sitten Jussille, että kun se meinasi, että että nytkö lähdetään viihteelle, että luovutetaan. Mä ajattelin, hei, nyt lähdetään Daxmarkkiin. Niin olikin, Jussi oli mukana. Kyllä, tottahan se oli. Ja jätkäthän innostuu heti, että hei juman kautta, niinhän me lähdetään Daxmarkkiin. Ja mitä me oltiin sitten varmaan, vähän katteltiin tavarat kasaan ja 10:30 sillalla tää tyyli. Ja siinä sitten koko yön assareotin ja olihan se nyt pakosarja, oli halki. Sitten sieltä kun otti ahtimen pois, niin se löytyy ja se korjattiin. Ja sitten todella hyvät koneistukset, millä me saatiin se tasopinta sitä pakosarjasta suoraksi, niin sehän hinkattiin käsin siellä. Ja plaanattiin. Plaanattiin pinnat kuntoon ja ahdin vaihdettiin. Ja sitten siinä oli se sokkahomma, mikä oli irti siitä pesästä tai joku. Niin kuin se imupesä, se iso sokka, niin se oli irti sieltä. Niin sehän oli siellä vain vähän jollakin täpillä. Niin sehän oli vedetty alumiinititsillä. Niin olikin. Sitten viimeinen niitti, kun se vielä toimii, niin sähän vedit sinne vielä sitten, kun käytiin se koeajamassa ja säätämässä. Suljetun alueen testirinki tuo. Tuossa sun takapihan pellolla, se käytiin säätämässä. Meidän Sami sen sääti sitten. Se totesi vaan, että hyvä, tänne saa laittaa aika paljon soppaa lisää moneen paikkaan. Mä ajattelin, sehän on hyvä vain, että ei mitään. Ja sitten muistaakseni mitä sä sen jälkeen teit? Ei mitään haju. Sä sanot, että tivistetään vielä tuo imupesä. Niin sikaliivalla vedettiin se Meikäläni katsomaan vieressä. Teo, toimiiks toi? Tai mä olin vaan, että onks toi niinku hyvä? Niin sä vain naurat väärään ja totesit, on tää hyvä. Sitten mä ajattelin, onko se ennenkin laittanut? Ei ikänä on kyllä tehnyt. Asia selvä. Ei jumalista. Mut silloin ajettiin kisat.
Eikä se Ahrin ole varmaan tänä päivänäkään vielä ihan rikki. Ei se oikein kauheasti puhalla, mutta... Ei, ja se kompurakotelo on vähän huono, kun se ei tosiaan ole mitään O-rengasta ja se on vain valmiinit itseillä Niin, ja sikamassalla. Niin, nypitty kasa. Arvaa, minä se sikamassa varmaan kaikki on. Ei se sitä imassa, se on painepuolella. No, eikä ole kiimupuolella. Ei, painepuolella. Niin, se on ulkoreunainen kyllä. Joo, niin on. Se on ainoa, missä se on, niin se on luultavasti Lapuan radalla. Mä uskon, ja siellä Pakosarjalla sulaneen. Joo. Oi voi. Tiedätkö muuten mitä teen? Mutta nyt on pakko tehdä. Nyt pitää tehdä sellainen time out. Tiedätkö minkä takia? No. Pitää käydä. Oho, kylläpä helpotti. Joo, palataan sorvin ääreen. On. Ja heitetään näitä muita tyhmiä suomalaisia kaikkia letkautuksia. Otetaan mikit taas tästä näin, että meidän... Mikä, täsmääksä se jotenkin nuo vai? Näin mä luulen. En mä tiedä toimiiko se. Miksei me laiteta suoraan vaan tuosta kun se kuvaa? Niin. Sen takia, näitähän pitää katsoa ammattilaistaan editoi. Mistä me sellainen saadaan? En tiedä. Sulla voi olla jotakin suhteita. Toivotaan, että olisi vähän. Mikkeri päältä, kai se on. Oo. Kato painetta. On se. Kyllä se tuloo. Pitääkö laittaa lorinat tonne taas? Joo, 30-35 minuuttia ollaan jaksettu jauhaa taas. Onko sen verran? Oo. Tää on kyllä aika vähän meidän meidän normaaliin puheluihin. Mutta eihän me olla vielä päästy edes mihinkään. Ei, me ollaan saatana lähtökohdassa ihan täysin. Odotan nyt, niin Turpo vaihdettiin justiin. Joo. Kisat ajettiin, kaikki oli ok ja siitä sitten todettiin, että meidän pitää tällainen mitenkäs mä aina sanon? YAA-sopimus, yhteistyö ja avunanto. Joo. Koska eihän nyt persaukisen keskenänsä voi rahaa ruveta vaihtelemaan. Ei pysty, ei. Et kunhan jotain touhaillaan, niin se Joo, kyllä aina on löydetty jotakin. Ja kuinka ollakaan, niin tältäkin kesältä on kyllä vähän storia, kun sä oot muutaman kerran joutunut niitä vähän viime hetken juttuja tekemään. Että joskus tehtiin downpipe perjantai-ehtona, lauantaina piti olla kisos ja nyt tehtiin se yksi, tai siis puusla, vaihdettiin tukivaihde tähän. Niin joo, perhana. Eihän mä muistanutkaan ollenkaan, että sähän menit oikein rallia ajahan, niin siellähän piti yhtäkkiä tehdä kötöspuslia vähän. Nehän oli aivan niinku... siis... Ne oli siihen automalliin tarkoitettu ja soveltuvia tuotteita aivan selvästi. Joo, soveltuvia tuotteita, mutta tukivarsi ei ollut ihan tarkoitettu siihen. Kyllä, olihan se sen oma tukivarsi. Joo. Se oli vain... Se saattaa muuten... Muista no en mä rupea selittämään nyt ollenkaan, menee muuten joku viisahampi kertoo sitten kuinka se olisi oikeasti pitänyt olla. Joo, ei me lähdetä noita taikurit ei paljasta kyllä salaisuuksia ollenkaan. Ei siihen me ei voida. Mutta sen mä tiedän, että joku ehtoo se taas oli, kun tuo sorvattiin puslia ja prässäiltiin paikoillensa. Joo, ja sehän oli taas se perinteinen, että huomenna muuten pitäisi olla kisos. Joo. Kun se paljastui vähän yleensä aina, että jännä, että on tollain kiire kisoihin. Niin, ja se oli vielä kaiken lisäksi sellainen kerta, että ei pitänyt olla edes kiinni. Siis sehän siinä kaikista erikoisinta. Mua oikein ihmetetty, mulla oli auto valmiina jo kauan aikaa, että mähän on tämän kesän vähän ajellutkin justiin silloin aina niin sanotusti valmiilla autolla, kun mä ei oikein ole huvittanut sitä ruuvata näin suoraan sanottuna. Niin mä oon käynyt täällä vain noita rallia, kun siellä nyt on vähän jotakin pientä tarvinnut tehdä. Joo. Esimerkiksi renkahat piti vaihtaa sen Sastamalan jälkeen, kun eräs rinttikuskikieltä ostin autonkin tuossa nyt yhden toisen sen pikkusen nenällänsä käyneen. Sen Ekkedin. Ekkedin, joo. Siellä on muuten aikamoinen vetomies. Kumpi, nykyinen omistaja vai vanha? Se varmasti se vanha omistaja vetää kyllä. Saattaa muuten jopa kuunnella ehkä tämän, toivon mukaan joskus tämän meidän tarinoinnin tästä. Joo, saa nähdä kuunteleeko tätä kukaan, mutta katsotaan. Se on kyllä, ja se on ihme, jos joku kuuntelee. Joo. Tännekin asti. Joo. Se voi olla, että tästä eteenpäin niin kukaan ei ole edes kuunnellut enää tätä, että sinällään se ihan sama mitä selitetään. Joo. Mut se oli hyvä, kun... Nyt saadaan mennä sivuraidetta sitten ihan suoraan. Kyllä. Se on niinku meillä vähän niin kuin se pääraide on se sivuraide. Joo. Tuntuu, ettei me osata jutella sitä yhdestä asiasta kyllä mitenkään päin. Ei. Mutta sen verran mä vielä sanoin sen renkaista, niin se oli hyvä katsoa, kun mä ostin sitten sen Evijärven ralliin. Mä ajattelin, että nyt on pakko vähän oikeasti panostaa, että vaihdetaan nyt edes, en mä nyt tietenkään uusia, mutta semmoiset, niin kuin joka rallipyöristä voidaan jo puhua, että on niin kuin sillä muutaman vuoden sisältä ostetut. Kato, kun ne vanhat toiset oli 02 ja toiset oli semmoinen 10 vuotta sitten pantu hylkyhyn. Joo, että niissä oli pinta jo sen verran kova, että ne ei pitänyt pehmeällä eikä oikein kovallakaan pinnalla. Ei, mutta kato, kun joku kysyy, että miten nuo vanhoilla voi ajaa, niin siihen autoon nähden ne oli tosi uudet. Nehän oli yli 20 vuotta uudemmat kuin se auto, niin eihän ne nyt
mielestäni oli... Nehän oli sitten ihan hyvät. Ne oli tosi hyvät, mutta niissä vain sahtoo, tiedätkö kuule tuolla sorallakin, kun sulla on tommonen kumipyörä siellä. Ja sitten kun se aikaansa lyö, tiedätkö, jauhavaa siinä, niin se oli sellainen, että sen Sastamaan rallisprintin jälkeen, niin siinä oli vähän normaali kesäkuvio. Se oli niinku, tiedätkö... Totta kai ne kuluu siinä. Kyllä ne kuluu aivan, varsinkin tuolla lailla, kun lyö joutavaa koko ajan, niin nehän kuluu ne takapyörät aivan silmissä. Ja siis olihan ne liukkaat. Siitähän ei päästä niinku mihinkään. Mullahan meni jarrutuspaikoissa, niin yritin jalkajarrulla jarruttaa, niin perä meni aina lukkoon. Sammutinkin muutamahan risteykseen tulossa autoon, kun tiiäksä, vaikka ihan niinku varovasti painatteko jarruja. Mutta kun ne takapyörät ei pitänyt mitään, niin se nappasi aina lukkoon ja sammutti koneen. Eikö sulla ole siellä, että saa suoraan jarrupalanssia säädettyä? No on joo toki, mutta mä pidin sen aika tasapainoisena, että se oikeasti pysähtyy, kun no eihän ne etupyöräkkä oli 20 vuotta vanhat, niin mä ajattelin, että pysähtyy nyt sitten edes jollakin sinne. Joo. Että niin. Mutta tosiaan, kun niitä pyöriä toi, niin se katsoo nyt takapyöriä. Ja no eka eturenkaan, ja mä ajattelin, ne on vähän vanhat, se katsoo sen takapyöriä ja meinaa, että eihän näillä nyt vittu voi enää ajaa. Mä sanoin, että hyvinhän näillä ajettiin ja vielä ihan jopa niinku... No, omasta mielestä yllätyttiin tuloksesta tosi paljon, että toivottavasti parempaan päin. Niin. Laskettiin silloin vain siellä Sastamaan sprintissä, mikä onnistui ihan ok, vaikka eihän me nyt aikaa menty ajamaan. Mehän mentiin viihdyttämään yleisöä itse. Niin mä katsoin, että Pemareita oli esimerkiksi yhtä paljon takana kuin oli edes. Mikä mun mielestä ei pitäisi olla mitenkään päin edes mahdollista, että joku tommonen kutoskoneinen kolmikutonen, johon on niinku suorakytkennät ja kunnon renkahat ja kaikki, niin jää niinku taunukselle millään lailla. Joo, ei vaikka se vähän ajoit yleisölle siellä. Aika paljonkin ajoin yleisölle siis. Mehän tultiin yhteen niinku takavinkkeliin, ihan sikaani. Tai niinku yli 90 astetta, vähän takavinkkeli. Joo. Mä huikkasin Akille, Kairtturille, että mitenköhän vittu tähän pitää tulla niinku. Hän mulla mitään hajua, että miten sä tuut tähän. Ja mä ajattelin, no mä heitän sellaisen niinku, tullahan tähän niinku näyttävällä sladilla, että mä nakkaan kunnon vastaheiton sinne. Ja no eihän kukaan ollut ajanut sieltä sisäkurvista siitä kohtaa, mistä mä nakkasin. Sehän oli aivan yhtä niinku irtolillua, niin mä käänsin sen 90-merkin, mikä on siellä näin se kääntymismerkki. Niin mä ajoin sen apparin takalevikkeellä paskaksi. Siis sen kulman merkin niin oikealle piti kääntää. Niin mä tulin niin pahalla vastaheitolla, että se ennakkomerkki siitä, niin se jäi. Se kaatuu. Joo. Että en mä tiedä oikein, se on taas niitä, että ei varmaan niin olisi pitänyt ajaa. Mutta kunhan nyt ajettiin. Ja sieltä joku muuten, siitä oli joku laittanut sitten Instagramissa, oli siellä autourheiluystävät ryhmässä. Niin siellä laittoi sitä vähän jotenkin kuvaa, niin siellä oli hyvä kommentti yhdeltä. Mä oikein nauroin, että nyt on oikea kommentti. Tämän takia mä äitähän, kun siellä oli joku todennut, että, että joo, että hän oli kyllä katsomassa teidän ajua ja hän oli ihan varma, että tuolla ajotyylillä ei maaliin asti päästä. Mutta onneksi olin väärässä. Joo, kyllä se on hyvä, että joku edes ajaa yleisölle siinä oikein tosissaan, eikä vain yritä sitä nopeinta aikaa. Siellä, vaikka aika nyt olikin yllättävän hyvä. No se oli niin kyllä positiivinen. Eihän mä edes itse katsonut tuloksia, kun mä ekan kiekan jälkeen menin. Mutta sitten sinne viereiset pilttuus, niin siinä joku vain, kun niitten kanssa ne juteltiin näin mukaan, ne vain totesi, että teillä oli ihan hyvä aikakin. Mä ajattelin, että oli vai, että en mä edes kattonut. Joo. Mutta eihän se toki, sitten se pitää muistaa, että niinku se luokkajako, mihin me ajettiin, niin eihän me nyt oma luokas, niinku, ei siellä ole mitään mahdollisuutta pärjätä, kun siellä on niinku sprinttiautoja kautta rallycrossi kautta rockiralliautoja ja tämmöisiä, mitkä on niinku ihan oikeasti 60% saattaa olla painoa taka-akselilla kaksivetosessa. Mitä meikälähän taunuksen vakioakselit, tai ne on siellä Volvon perä, mutta niinku vakiotukivarret ja kaikki. Niin ja ohari keulalla. Niin. Juu, ja ratti kääntyy 4 kierrosta laidasta laitaan, niin se on pikkusen pestähän muuten sitten tynnyriä. Juu. En epäile hetkeäkään. Kyllä nämä onkin outoja nämä nykyajan riftingin autot, kun näitä käännetään vähän tällainen. Niin, ja nämä vissiin palauttaa ohjaus ja kaikkea. Nyt se jo palauttaa. Ai joo. Nyt tälle vuodelle jopa, tai kuluneelle vuodelle saatiin tosiaan semmoinen hammastanko, että se tosiaan toimii jotenkin edes. Joo. Ei ollut mikään kiero vanha volvolainen. Ei, kyllä siellä oli kierrokuski ja vihellä kierro Supran oma LHD-tanko. Niin. Joo. Nythän se on vaihtanut ratinkin oikein tänne. Oliko se viime talve vai edellistalve? Tänne vasemmalle puolelle. Tosi hyvä kysymys, eikö se ollut viime? Olisiko se ollut? Joo. Mä oon aina vähän mä en niin oikealta puolelta ole tykännyt itse ajaa ikinä. Että... Ei, ja kyllä se ihan kiva on, että se on vaihdettu. Pemari hamppitankohan täällä on. Joo. Onko se muuten tiedä, että mulla ei ollut yksi oikealta kädeltä ohjattava joskus?
Ei ole kyllä ollut mitään puhetta. Arvaa mikä on ollut. Mikä? Sellainen, mikä tänä päivänä on aivan ok auto kyllä. Sanotaan näin, että niidenkin hinnat on jännä, vähän noussut. Mikä kuule on ollut? Löysin kuule joskus RX-8 Mazdan. 58 000 kohan sillä oli ajettu. Ei vielä ihan tarttenut Ei, kato kun sitä moni mulle sanoo, että miten sä tuollahan viittitään, että niistähän menee motti. Mä sanon, että no sillä ajaa sen 100-150 000, että ei tää auto mulla ikinä tule niin kauan olemaan kesäkäytös, että mä sieltä ajasin kilometrit täyteen. Mä löysin sen, kato joku faari sitä myi, se oli sen tuonut. Sillä oli Englannissa yksi omistaja, se oli Suomessa ensimmäinen omistaja, mä olin sen auton niinku 3. omistaja. Se on mahtavaa, kun se on tuotu sieltä Sumuisten saarien maalta, niin vittu siellä kynnyskoteloista enää pian mitään jäljellä. Se ei ollut edes siihen aikaan kauhean huono. Ei siinä ollut... Yleisesti melkein kaikki ne, mitä sieltä on tuotu, ne on näkemättä paskaa. Voihan se nyt olla jo aika paska, mutta se oli niin vähän ajettu ja tallis pidetty. Joo. Toki siellä oli kyllä niin vähän kilometrejä. No, oli 60 ja sittenhän siinä kävi vähän niinku sullekin noita kummelijuttuja vähän joskus lähtöä. Siinä kävi vähän samalla lailla, kun mä kävin sitä koeajamassa. Se oli vittu mailin mittari. Saattoi käydä sellainen pieni ohottilanne, kun mä olin ihan varma, että mitähän se mittari näyttää, niin hyvin se kulki. Joo. Ja sitten siitäkin on nyt jo aikaa, kun se on, siitä on kauan aikaa kyllä. Mutta aivan minkä takia mä laitoin sen pois. No. Se ei mulla kauan ollut, mutta se oli mulla liikenteessä niin kauan, kun tuli ensimmäinen autoverolappu. Meinasin lentää seljuun ja pyörityä ja kaikki. Oliko kallis sitten tommosessa? Se oli, kato se 1.3 paskamoottorissa. 1.3 vankkeli se high poveri 231 heppoa. Hei, no sen porukasta Jake pyörii kuule siellä ympyrää, kun me vähän pikkusen Apex-siileistä puhutaan täällä ja haukutaan vähän noita. Ei siis auto oli ihan jees, mutta siinä vaiheessa kun mä ajattelin, että tää on tämmönen kiva kesäauto, että nätti pitää ja muuta näin. Sitten kun tuli autoverolappu, niin se oli muistaakseni 497 €. Siitä on nyt kyllä jo aikaa 8 vuotta, että on voinut vähän muuttua, mutta oli se, tiedätkö mä katsoin, että ei tämä olekaan sellainen auto, mitä ruvetaan pihassa seisottaa, kun siihen aikaan mulla oli vielä, kyllä mulla silloin oli jo 5-paikkainen paku, kato mulla oli nuorenahan 2+3 oikein säästöpossupassa. Niin, mutta kato kun se oli melkein sama, olisiko siinäkin ollut joku 600, vähän reilu oli dieselivero, niin sitten pannaan bensaveheen, minun 500 € vero, niin kyllä meikäläinen Trafi-sivulta liikennepoisto, nettiauto ja myyntiin. Mä ajattelin, ei tämä ollutkaan niin kiva kesäauto, mitä se aluksi vaikutti. Että on mullakin niin oikeanpuolisen ohjauksesta vähän kokemusta ja sen verran sillä kokeiltiin ajaa myös, että se oli tosi tasapainoinen niin kuin se kori. Siis niin kuin jossain Hyvä lähtökohta johonkin. Siis todella hyvä. Siis siitä vähän tulikin, että sillä on RX-8. Mähän jo mietin, että saako tuosta V-tonni 600 laittaa, sehän oli 1.3 mutta ja sitä oikeasti vähän mietinkin, että siitähän saisi tosi kilpailukykyisen. Mutta sitten siellä on säännöissä joku semmoinen tehopaine. Se tulee kertoin vielä siihen. Juu, ja sitten siinä oli se alkuperäisen tehon ja sen painon suurenluku, mikä piti olla. Kato, kun siinä oli se 230 heppaa ja niissä on yleensä se joku vähän reilu saattaa noita 1.600, niin sehän on se, että painaa aivan älyttömästi se auto. Ja sitten toinen, että siellä oli muistaakseni siihen aikaan joku rengashalkaasia, että se piti olla pienempi, mikä siinä oli vakiona. Niin se ei olisi senkään puolesta käynyt, koska mun mielestä ei niitä varmaan pienentää olisi saanut. Ja se oli kumminkin aika mahdoton tehtävä tehdä semmoiseen. Mutta siihen aikaan mulla kävi mielessä, koska ne autot ei ollut silloin kalliita. Onko Suomessa kenelläkään riftingissä oikein? Onhan se ollut sehän on ollut myynnissäkin se valkoinen. Levan. Onko se sen nimi? Mikä se on? Onko? Eikö? On se, joo. Vitsi, kun mulla on niin huono nimi muista. Joku korjaa sitten kommentteihin. Niin, kyllä. Oltiinko väärässä? Varmasti oltiin väärässä monessakin asiassa. Ja tähän mennessä ollaan oltu jo tosi monessa asiassa. Mutta sehän on ollut myynnissäkin välillä se valkoinen. Eikö se ole sieltä jostakin? Olisiko Turun likiltä? Ei, mun pitää sanoa, että mulla ei ole kyllä mitään hajua tuosta. Mä sitä joskus vähän kattelin, että sehän on aika kiva peli, mutta... Joo, ja ohari keulalla. Niin, no totta kai, joo. Jumalauta. Se olisi muuten kyllä kova. Ei ole kyllä. Ei ole millään enää väliä nykymaailmassa. Ei, pääasia, että saa OHC keulalle. Niin. Joo, pilataan vielä hyväkin auto. Mutta hei, onko sulla ollut ikinä OHC:tä? Mihin näin? On mulla itse asiassa ollut. Ei. Ollut. Sehän oli rokkisierä se. Sehän, joo, se oli juu.
Oikein niinku. Se mua vähän harmittaa, kun mä en sitä sulta ostanut silloin. Joo. Se oli aika sopiva hintainen. Mm-hmm. Sehän kävi tässä joku kerta mun hallin pihaskin silloin. Mä laitoin sulle kuvaa. Se olikaan viime talvena vai? Niin voi olla joo. Se on nykyään vissiin liikennekäytössä taas. Miettii, että se eli semmoisen 10 vuotta peltoauton. Ja peltoautoksi se myytiin. Nekin on kumminkin sellainen riftingin parissa innokkahia seuraamahan ja touhaamahan ja näin poispäin. Mikä sekin siedä jännä, että jollekin, joka riftingiä seuraa. Niin... Joo, menee semmoselle. Ja nähnyt meidän videoista vielä sierraa, kun sitä oikein paiskittiin jääradalla. Teillähän oli ennen oikein aika paljonkin teitte videoita. Joo, ennemmin jaksettiin vielä tehdä tai oli mahdollisuus tehdä. Meillä oli editoija ja kuvaaja ja kyllä nyt on yritetty kosia vähän takaisinpäin, että tänä vuonna saataisiin kertoa jotain tästä, kun tätä lähdetään oikein rakentamaan. Nyt tällä hetkellä meillä on mekaanikolla on moottori taas, tai moottorin osat. Toinen moottori odottaa tuossa vielä, että se keritään purkahan tällä viikolla puretaan. Ja sitten aletaan pikkuhiljaa tekemään näitä, mitkä on vähän opiaa tänne jouduttu muutteleen silloin sen Pesämäen ulosajon jälkeen, kun se otti vähän pikkusen kipiää. Se oli muuten aika surullisen näköinen silloin aamulla. Joo. Aika moni kyllä meinasi, että tuosta ei kyllä välttämättä enää nousta. Ja kyllä se vähän niinku, kyllä se pahalta näytti, mutta... Joo, se oli kyllä pahan näköinen siitä ja sataista ja LT:n siihen ja Vivaroon vedettiin toinen liina ja sitten kiskottiin keulaa suoraksi. Niin, sitä piti vetää 2 pakettia tuolla eri suuntiin käytännössä. Joo. Se oli kyllä vähän siellä, kuinka se voisi sanoa, järjestäjän ohjaita en noudattanut, kun oli vain yksi huoltoauto, mutta mä sanoin, että nyt on hätätilanne, että nyt tarvitsee ajaa pönkä tuohon keskelle varikkoa, että saadaan jostakin kiinni, että saadaan vedettyä se, jotta... Joo. Mutta ei, kyllähän sitä ihan hyvä tuli jo. Kyllä, sillä ajaa tulostakin tuli vähän kumminkin. Mitä? Vissiin tulostakin tuli ihan. No ei Pesämäestä tullut mitään, mutta muuten koko kaudesta tuli kyllä hyvin. Niin, mutta se Pesämäki oli pakko ajaa sinne asti. Niin oli joo. Sitähän oli laskelmoitu. Joo, kyllä sitä oltiin vähän pohdittu, että kyllä siellä pitää muutama pykälä nousta, että pysytään siellä. Mä uskon, tiedätkö mikä siihen riitti siihen suoritukseen, että pääsi niinkin pitkällä. Se oli se päiväsauna. Se oli muuten päiväsauna. Vitsi, kun sä olit niin lujaa, jos sä olit niin saunan määllä. Mä sanoin Teemulle, että nyt perkele, että ei me nyt, sä oot liikaa nyt tuota saunaa mietit, että sähän tiputa itses heti täältä kaaviosta. Nyt lähdetään saunaan saman tien. Ei varmaan moni on muuten haalarit päällä saunassa käynyt niin kuin kesken kisoja. Ei. Kyllähän eräs mestari monesti saunoo haalaripäällä, ainakin ennen aikaa saunoo, kun se piti sitä iltahan asti. Joo. Sellainen hyvin räiskyvä persoona riftingin parista. Kyllä. Ja jos oikein sellainen kunnon punainen haalari olisi vielä vai? Joo. Mulla ei ollut enää punaista haalaria, vanha olisi ollut. Eikö sulla ole enää punaista? Ei, mulla on se musta, kato nykyään. Se on Autereella ja mulla oli ne mustat haalarit ja ne oli vähän ne oli vielä samanlaaset, niin pikkusen aika nopea malli kyllä. Se oli kyllä, pitää sanoa, että se oli kyllä pystyvä malli niin sanotusti. On. En tiedä mitä ensi vuonna pistäisi päällä. Oliko teillä muuten jotakin muutakin samaa noissa vehkeissä, mitkä oli aika pystyviä kumminkin? No. Nyt voi jo ääneen kato sanoa, eikö? Nyt voi sanoa kyllä. Olihan meillä Gearmotiven sekventaaliset suorakytkennät ja perhana, se ainakin mulla muutti ajoa heti. On kyllä mahtava. Mä en muista mikä se olikaan, johonkin se sanoi, tai en mäkään tietenkään asiasta mitään tiennyt ja näin, mutta musta jossain sä menit sitten sanomahan, että kuulostaako oudolta. Mä vaan, että en mä oo kuule siinä niin paljon kuullut, jotta mitä siellä on tapahtunut. Mä ajattelin, että jaa, että mitähän siellä on. En mä nyt niin ruvennut katselemaan, mutta hyvin sait pidettyä salas. Joo. Ei sitä varmaan kyllä oikeasti moni tiennyt jotta. Joo, ei kyllä. Autere ja minä pidettiin kyllä tosi hyvin salas, että Koskiniemihän sen sitten tuo Pesämäellä vähän se vähän lirvautti sen sieltä sillä, että sitä ei ehkä vielä olisi saanut kertoa, mutta sen jälkeen siitä tulikin virallista, että semmosia on ja ei kyllä siellähän muuten itse asiassa, siellähän laatikko nurkassa meillä on. Siellä sehän, ei voi sanoa häpeä, kun niin hyvin toimi, mutta ei. Aina yleensä nurkkaan mennään häpeämään, mutta mitä tuo tekee? Se on siellä pokaalina, ne odottamassa ensi vuotta. Se odottaa ensi vuotta kovaa, että pääsee taas. Mä vaan katson sitä, että onko siellä öljyä ollenkaan, kun ei se ole yhtään vuotanut. Ei ne kato, kun meidän ei ole tarvinnut kasata noita, niin se ei vuota. Niin. Vaikka yleisesti sanotaan, että hyvä tavara vuotaa aina vähän ja nämä Mersun moottorit kyllä inansa on vuotanut kaikki, mutta Gearmotive ei kyllä ole. Niin mä ajattelin, että kun on niin kuivan näköinen laatikko, että se on kyllä pakko kyllä ihmetellä. Hyvä tavara on kuivanakin näköjään tuo. On näköjään, joo. Mutta tuo on kyllä muuten totta, että kyllähän hyvä tavara aina vähän märkä on niin kuin OHC.
Kyllä, ne on nuo kunnon moottorit on aina. Niitä ei saa kyllä pitää näköjään sillä, että... Ei, se kato hikoilu on vähän voimaa. Juu. Tai en mä tiedä, kyllä mä oon yrittänyt. Mulla on kyllä se pyhä taunus, niin se on aika hyvin Se ei kyllä... Toki siellä on pohjapassari, niin ei se pääse maahan. Eikö se ole pyhä taunus, siinä on tallis koko ajan? On, siellä se on. Että se perhana, onko se ajanut kesällä sillä ollenkaan? Käytiin kuule taunusklubin miitistyä. Ei jumalista. Kyllä se on kyllä sairasta. Siellä oikein OHC:ta viritettiin puheessa niin perhanasti. Mutta tiedätkö mikä sen oli eksynyt kanssa? Et ikänä arvaa mikä motti oli heitetty. Ykköskoppasen taunuksen kelloakohan se oli. Sellainen motti, mistä tänäänkin on tässä puhuttu jo. Jiitseta. Ei nyt herranjestas. CA18 detti. No vittu, sehän on ihan niinku kova vastine sille OHC. Mullakin oli, niin kyllähän se hyvä vastine on, mutta kai sä tiedät minkä takia mä tein taunuksesta eikä tehnyt Nissanista. Sen takia vain, että se on taunus. No sekin on kyllä totta, mutta Pers dynotiin siitä enemmän voimaa ja se vedettiin vielä käppyrööllekin. Mutta sehän nyt oli ihan kaidu fakta. Mä silloin jätkille sanon, kaikkihan sitä mieltä, että tehdään totta kai tuosta Nissanista, että sehän nyt on niinku driftingiauto. Niin mä sitten vain sanon, että se on vain sellainen homma, pojat, että tuohon pitäisi pasata niin paljon rahaa ja voitosta, että ketään kiinnostaa sitä meidän touhu yhtään. Mutta jos me toi taunus saadaan Lapuan ensimmäiseen kurviin poikkipäin ilman, että me kaadutaan, niin se on jo kova sana monelle. Joo. Siinä oli myös kova pykälä hypätä siitä taunukseen suoraan sitä 200-ässäkästä. Miettii, että tämä meidän Suomi-poika yhtäkkiä otti Euroopan mestaruuden. Ei saa muuten puhua Euroopan mestaruudesta, mutta... Mä tos aika monesti puhutaan Euroopan mestarista kumminkin. Joo, ja kyllä se Euroopan kovin sarja, eihän sitä mihinkään pääse. Katoin eilen meinaan, oli aika hyvä jakso se, kun ne Grönholmin kanssa ajoi vähän kokeili ajaa niin kuin sodalla M3 niin riftingiä ja sitten kellua vastaan. Mä en ole perhana nähnyt. Oli ihan hauska jakso. Pakko kyllä näin. Voi kehua, jos on ihan jotenkin hyvää sattunut. Niin se oli ihan sellainen hauska. Joo. Ja oli nyt toki kommentaattori oli sellainen ihan kova Henkka. Joo, no sitten siellä oli varmaan. Sitten se on kuunneltavaa kyllä, vielä ja katsottavaa. Joo, siinä on ihan tekemisen meininkiä. Että pakko kyllä näin, niin kuin sielläkin puhut, se meinaa särähti mullakin korvahan, kun puhuttiin, että on Suomen mestari, Euroopan mestari ja maailmanmestari oli siinä. Niin pikkusen särähti korvahan, mutta kyllähän se näin sen mielletään valitettavasti. Tai ei nyt voi sanoa valitettavasti, sehän on hieno asia, mutta se, että se on kyllä toisaalta vähän harmillinen, että sitä ei voisi sanoa, niin, vaikka se niin kuin on kumminkin. Joo. Kyllä ei me siitä mihinkään päästä, että se on kyllä Euroopan ja ehkä jopa maailman tasollakin tosi kova. Kyllähän se on sitten taas ajattelee niin kuin Formula D, niin se on kumminkin, se on vähän ajotyylikin on erimoiset ja radat. Joo, ja se on vähän semmoista, mäkään en ole seurannut enää hetkeen aikaan. Ei ole oikein niin kuin, mun mielestä sitä riftingiä. Toki tätähän on nyt paljon puhuttu tänä vuonna, että mihinkä suuntaan riftingi tästä menee, että se ei ole semmoista nopeusajoa. Monet haluaa, tietyt piirit haluaa teknisempää semmoista pientä rataa, toiset haluaisi soittaa 200 poikittain menehen. Niin. Mä en tiedä, tosta pitäisi etsiä semmoinen kultainen keskitie. Eikä, kyllä mä nyt niinku periaatteessa sanotaanko, että varsinkin täksi kaudeksi niinku tuo DMGP eikä Demekki, siinäkin taas sanottiin vissiin väärin. Niin, taidettiin sanoa. Eikö se DMGP? Joo, DMGP, kyllä. Juu. Käytetään sitä nimitystä tästä lähtien. Mutta niin se mun mielestä meni parempahan suuntaan täksi kaudeksi. Joo, kyllä mäkin samaa mieltä on. Koska edellisvuonna, niin, kun katselin niitä kisoja, niin mua vähän harmitti se, että minkä takia pitää ne autot romuttaa sinne betoniin. Se on kyllä nyt toisaalta ymmärrä, että tuohon lasikuitupulkkia, mitä löytyy tusinatavarana, niin kyllähän niitä voisi romuttaa sinne, mutta sitten kun tuolla oli vähän ladattu tuote, niin mä en ole ikänä oikein tuonne betonille viittinyt mennä sen takia, kun takavaloja ei saa enää nettikaupasta. Se on kas siihen on syynsä, miksi sitten ajetaan noilla. Niin. Eikä, kyllä mä ymmärrän sen betonin taas sillä se on mutta kyllä oma. Säkin tiedät, että kun noita Supran valoja lyö tarpeeksi sinne betonille, niin kyllä se vituttaa. No ei se vituta, kyllähän nuota vielä on. Niin, no joo. Ja niin, sitten jos ei ole, niin sitten pyydetään erästä sponsoria tekemään niitä. Niin ja siis saahan tuonne vaikka mitkä valot tuonne taas. Niin ja tähänhän saa kaikkia nuorisovaloja ja kaikkia. Niin joo, eihän tässä on nyt. Ja mun mielestä pitäisi laittaa vaikka eri malliset. Joo. Vaikka joku väyrysperä tuonne. Joo, väyrysen. Ai vitsi, kun sinne saisikin väyrysen tai 124 takavalot. Niin kuin me ollaan aina puhuttu tästä, tämä väyrynen tuli, kun sä oot aina himiöinen, että mihinkä autoon tehdään väyryskeula vielä. Joo.
Johonkin pitää kyllä tehdä, johonkin. Siihen skorppariin voisi laittaa. Se olisi kyllä kommea. Skorppari väyrys keulalla. Siitähän oli silloin joskus puhe. Juu. Mutta kun siitä tuli se Cadillacki-keula, nythän siinä on Pemarin keula, kun sulla on puskuri sattuu löytymään sitä Romulajasta, niin sen mä sinne nakkasin nyt jo. Mutta tämä on nyt teidän endurance-auto, pitää muistaa katsojille, se kertoo, että ei ole riftingivehkeitä eikä näitä. Ajettihan se teidän. Niin jos hakeli oli täältä meidän päivillä sillä ajamassa. Niin olikin, joo. Ainut auto, mikä melkein kaatuu siihen. Juu. Siinä mennessä mennä makkaraperunat Valtterilla väärähän kurkkuhun, kun mä olin lähdössä ajaa ja Valtteri oli kysellyt, että sopisiko hyvätä kyyttiin. Mä sitten se huikkaa, että no nyt mä menen, että tuu kyyttiin. Se totesi siinä, että hän on vielä nämä makkaraperunat kesken. Mä ajattelin, että kyllä tää saa syödä, että ota joukko. No niin, me lähdettiin sinne, heitettiin kypärät päähän ja se veteli siinä makkaran välillä. Mullekin tarjosi siinä näin niin kesken kurviin suurin piirtein. Ja oli ihan hyvät makkaraperunat, mutta siinä mennessä tosiaan vähän lautasella tipahtaa, kun se kävi vähän hiekalla, niin se kävi vähän sellainen niin kahdella tassulla. Tämmöisessä kunnon semisliksillä ja vähän voimalla olevassa autossa, niin ei paljon, mutta vähän voimalla olevassa autossa. On käyty niin voiman puolella. Niin siellä olisi makea syödä makkaraperunoita, kun ne makkaraperunat vaihtaa ihan vattaskin puolta ja tuo auton sisälläkin puolta, kun menee. No. Eikös Villellä ollut? Sehän veti jotakin hampurilasta silloin lapualla. Mä en itse asiassa, en tätäkään muista. Niin Perhana muista yhtään. Jotakin tällaista, mutta mä nyt viittin sanoa, että minkä hampurilasta, kun mä katsoin, että niin joo, sullahan on rillitarjoja tuo auton kyljessä. Niin. Joo, mutta mäkin tiedetään kyllä kaikki ja varmasti, jos tätä joku katsoo vielä tänne asti, niin tietää kyllä minkä rilli. Mutta mun mielestä ne veti joku hamppari siinä. Kyllähän niinku periaatteessa syöminen ja ajaminen, ne molemmat kivaa, niin miksei niitä voisi yhdistää? Nyt sitten me ollaan taas vähän sivureita. Joo, ollaan kyllä ajauduttu tosi paljon. Ollaanko me käytänyt kaikki mistä tässä? Mistä me lähdettiin edestä? Tästä meidän, siitä, että ketä me edes ollaan. Kukaan ties, ketä me ollaan. Osa tietää. Semmoinen, joka tuntee meidät. Juu. Katsooko tätä joku muu kuuntelua muuta kuin ne, jotka tietää ja tuntoo? Juu. Nekin vaan ihan säällistä. Joo, sinä ja minä. Katsotaan 3 katselukertaa. Äitejä varmaan katsoo, mä uskon kyllä. Että. Mä luulen, että mullakin siskot ja toivottavasti siskon lapsekin, vaikka Juhokin vähän semmonen on, että se ei oikein halua näitä meidän juttuja katsoa. Mut sillä onkin vähän niinku... Sillä on öky. Ökymersu. Se on kyllä hienosti tehty. Siinä autossa ei ole kyllä huonoa kohtaa. Oo. Ja siellä on kyllä moottori, kun se on se suora femma. Kato sulle. Oi vitsi, meinaa lähteä kyllä tämäkin ihan päin. Siis se Mersun M104 suora 6 jumalamoottori. Se on kyllä. Se soi kyllä kommeasti. Soi komiasti, on voimaa, on komian näköinen ja kun siinä autossa, no siinä on onneksi se hyvä puoli, että kun sillä ei ole vielä, onko sillä kisa ajettu? Ajoiko se tänä vuonna jonkun? Sehän ajoi sen meidän viimeisien päivien kilpailun. No joo. Siellä se otti oman neitsyytensä pois siitä. Totta, niin mä ajattelin, että ajohan se, mutta lähinnä tarkoitin sitä, että kun sillä ei ole vielä kierretty kisoja, niin sinne ei ole tarvittu tehdä niitä semmoisia 3 minuutin patenttiratkaisuja. Ei, mutta silloin paljon ajettu kyllä jo, että on niin kuin yllättävän hyvin lähtökohtaisesti tehty laite. Varmasti. Vaikka ensimmäistä kertaa Klopit tekikin auton. Että ihan pitää... Olisiko saanut sulta jotakin pientä neuvoja, niksiä? En mä tiedä, ja onko ne sitä huonontavaa puolta vai siihen. Niin, että muutenhan se olisi tullut niinku kertaplaatiksi. Joo, sit olisi tullut heti hyvä. Erihana, kun meni Teemua kuuntelemaan. Joo. Mutta näistä muuten kestävistä moottoreista, niin pakko mun on tuoda vähän julki vielä OHC jumalavoimaa. Ei voi puhua voimaa, mutta kestävyyttä. No sun OHC on nyt ollut kestävä, mutta mä en oikein muita tiedä. Sehän on, kato, silloin on nyt 6 kautta ajettu. Eikä mä ole ikinä ottanut öljypohjaa sitä irti. Ekan kesän jälkeen otin sitä kannen irti, kun se oli vähän semmoinen voimaton ja olevana mikään ei vuotanut, tiedätkö näin. Mutta kun eihän mä pystynyt sitä ajossa kuuntelemaan, se oli imusarja sellaista paikasta halki, mitä mä en nähnyt. Niin sitten siinä purkaessa mä huomaan, että ai se oli täältä tämä, minkä takia se voima oli kateessa. Mä ajattelin, että otetaan nyt kansi irti ja käytetään koneistuksessa ja katsotaan, että vuotaako siellä venttiilit, kun joka moottorissa, kun on mennyt hietaa läpi paljon, niin yleensä on venttiilit vuotanut ja ollut sellainen, niin kaikki on toiminut, mutta sellainen voimaton, tiedätkö. Joo. Ja silloin mä otin sitä kannen irti, käytin koneistuksessa kaikki ok, mä otan sitä milli edes pois, että saadaan vähän lisää juttua, kun sehän on tosi matalapuristeinen vieläkin. Niin Ja Vinetolla sä vissiin ajat kanssa. Vinetolla sä kanssa ajat. No nyt on. Joo. Niin joo, sä jo 3 vuotta. Mä muuten itse asiassa luin tästä. Joo. No, mäkin rupesin miettimään, onko se nyt, mutta nyt on vissiin 3. vuosi viunalla. Sä olet johonkin kommentoinut tuosta, se oli muuten sitä 044 pumppujutusta, mä sen näin. Joo. Tiedätkö siinäkin on, ei sitä huvittaminen. Arvaa, onko ikänä otettu suuttimia meidän aikana sitä niin kuin mihinkään putsaukseen? Ei.
nyt ne ehkä voidaan ottaa nimittäin, mä en tiedä säkään, mutta Samilla on nyt suuttien putsauslaitesysteemit. Mutta mä sanoinkin, että pitääkö se laittaa johonkin vähän jotakin mainosta, että rupeaa niinku touhaamaan niitäkin hommia, niin se vain totesi, että hän tekee nyt tuon Civicin turbomoottorin eka kasahan ja sen jälkeen vasta voidaan, että hän ei ota nyt mitään muita Mutta onko sillä vain putsaus- vai testausmahdollisuus? Testaussysteemi. Joo. Se hommassa laittaa. Varosa linnalla on muuten kans, löytyy riisselit ja bensat. Niin, siellä on aika kattava kans. Joo, kyllä. Ne fiksunsi hintoja tälle vuodelle vähän, kun siitä mäkin sanoin, että Fininjektorilla on ollut niin helppo käyttää, kun siellä on hinnasto heti ja se oli vähän kalliimpi tuossa Kauhajoella, mutta ne fiksun sen sillä, että nyt on niinku helppo testata tässä ympäristössäkin. Niin. Joo, ja no me ei tiedetty, niin Sami hommasi oman laitteet. Joo. Totta kai se on hyvä, kun se on siinä omassa tiimissä, niin se on tosi halpa. Se on varmaan vielä kalliimpi. Ei kyllä se sanoo, että me voidaan ne joku kerta tehdä vähän niin kuin testi kautta ponssikäyttö. Hyvä näin sanoa julkisesti, kun ei ole vielä se itsekään sanonut, että sillä on semmoinen, mutta ei se vie niitä kuulemma tee. Että... Ei, eikä tätä kukaan kuuntele tänne asti. Niin. Pikkusen muuten varmaan tulee palautetta, ei olisikaan. Mitä te taas siellä hölötätte, mutta siis oikeasti ei se vain totesi, että ei vielä lähdetä mainostamaan, että hänen pitää vähän tehdä tuota omaankin autoa. Joo, ja pikkusen käydä ekana testailla ja pitäisi melkein saada, jos sillä kunnon testausvehkeet on, niin niillä kyllä näkee heti. Kyllä se, sitten... ja kun sä tiedät, kuinka tarkka mies on tekee vähän muutenkin. Kukaan muu ei ole saanut koskea mun auton säätöihin kuin se. Ja jos se on 6 kesää tommonen paska OHC pysynyt nipus, ja sieltä on otettu justihin niin paljon voimaa kuin vaihdelaatikko kestää. Koska sehän on ollut meillä, että sinne ei voi ottaa enempää, kun tiedätte, että laatikko porsii ja sitten kun koko ajan on ollut vähän tarkoitus siirtyä seuraavaan, niin ei ole viittynyt sitä päivittää ja näin poispäin. Niin se on mun mielestä aika hyvin, jos joku sitä silloin aluksi mullekin sanoo, että vienyt se oikein niin kuin säädettäväksi. Niin mä sanon, että en mä vie, että mä luotan meidän Samin touhuun, että kyllä se säätää hyvin, että ei siihen tarvitse muiden koskea. Ja kyllä niin kuin sitten sanotaan 4.–5. kesän jälkeen, niin ettei vain sama henkilö, joku joskus sitä sanookin, niin se vain totesi sitten, että kyllä se muuten hommansa osaa, jotta että koska ei se, niin onhan meillä nyt Dynokin sitten, jos taidetta on, mutta sitähän ei ole käytetty kuin itse muutaman kerran. Se sun vanha Dyno. Mun vanha rulla Dyno, kyllä. Joo, mutta sitä ei ole nyt käytetty, koskahan 2 vuoteen. Se on mulla tallis vain. Joo. Pitäisi keksiä sillekin jotenkin käyttöä, mutta kun ei sitä varmaan niinku, ei oikein kerkiä kyllä sitä niin sanotusti kaupalliseen käyttöön laittaa. Sen takia sitä ei ole käytetty kuin taunuksen. No, meillä tuo vähän omanmuotoinen Mikke on säätänyt ja meillä ei ole minkäänlaista ongelmaa sen kanssa. Se on kyllä, pitää sanoa, että meillä on toiminut kyllä. Ja se mitä pyydetään, niin se tehdään ja vaikka sanotaanko, että se ei tee sellaista, vaikka me haluttaisiin jotain muuta, niin jos se on sitä mieltä, että semmoista että se ei paranna yhtään ajon, niin sitä ei tehdä. Niin no, mutta se nyt tiedetään, että jos sä pyydät jotakin, niin se voi olla, että se ei välttämättä ole hyvä asia. Niin kuin sä voit... Antilaki saatiin nyt ja sekin pitää muistaa, että tämä on kaikkien näitten, tämä FDS-sarja 2, niin on kaikkien näitten se on nidottu yhteen sellainen, että tommonen antilakki, vaikka se tuo mulle mieleen vain sen, että perkele, kato kun paukkuu ja on voimaa. Niin se antaa henkisen ylivoimaa. Vähän niin kuin saunas käyty. Tää on nyt muuten sama näiden renkaiden kanssa, että Virkkala Juhani, se pyöri ajovarusteissa, kun pojat kävi sanomasta, kun Virkkalaa vastaan lähdetään, että pistetään tämmöistä kuviosta tunnettua rengasmerkkiä vähän sinne alle. Joo. Mähän vedin sen niin pitkältä, mä heti jo tunkin auton alle ja rupesin tunkkaamaan. Se oli, että ootteko te vittu tosissanne tai jotain tämmöistä. Mä totta kai, että nyt lähetään. Se oli ottaa henkinen yliote. Se oli nyt just sitä mielenhallintaa vielä naapuripilttuuseen. Joo, ei siitä vähän naure siltä. No, kaikkea sitä pitää puoli huumoria toki oli siinäkin, jotta... Kyllä ne nyt näkyy, millä sinne oikeasti ne radalle lähdetään, kun viedään sitä pilttuusta lähdetään. Mutta... Kumma kun ette lyönyt noita valinnon lappuja noihin vesteihin. Juman kautta, miksei ne oli varmaan otettu jo pois, vai onko niissä jonnekin lappu? Olisi pyörinyt punaiset laput siinä, niin siellä olisi katsottu heti, että Sä tiedä, mitä ensi kesäksi niitä tarjoja teetä nyt sitten. Tehdään vain semmoisia punaisia lappuja, missä lukee... Pannaan kylkeen, niin ne näkyy paremmin kuin tuolla. Mut ei kyllä sekin oli yhdenlaista huudattamista niin sanotusti. Kyllä. Mutta kyllä mä uskon silti, että Riftingin porukassa kaikki niinku ymmärtää tommosen pikku huudattamisen. Kyllä se semmoista pientä pelaamista silti on sekin, että kyllä niin kuin kaikella pitää sanoa, että samalla lailla kyllä niistä
muistakin tiimeistä käydään vakoilemassa renkaita ja millä ajetaan. Ja... Joo, siis se on kyllä muuten jännä, että nyt se on mennyt peli niin kolaksi niin sanotusti, vaikka... Onhan se. Onhan taso noussut aivan niin kuin... Viimeisen 2 vuoden niin, aikana. Sillähän mäkin on nyt vähän noin riftingin vähän niin kuin, sanotaanko jättänyt sivualalle, kun ei Pro 2 ole enää mitään asiaa tuolla taunuksellakaan. Siellä on kans noussut se taso, että kun rupeaa kaikilla olemaan suorakytkentä, joillakin seguna jo, niin se rupeaa olemaan kyllä... Tuodaan tuolta jostakin Euroopan kisoista autoa Pro 2 esimerkiksi. Joo. Eikä se nyt sinällänsä niin kuin millään lailla väärin ole, mutta onhan siinä vähän erimoiset lähtökohdat siihen viivalle. Kun... Kyllähän se niin kuin autojen taso on noussut paljon ja varsinkin tässä, mä nyt justiin itse asiassa sun kanssa sitä vähän pohdittiinkin, että mä oon 2012 aloittanut TA60 Karinalla, missä oli kumminkin 4 ake, tuplat ja ahadin. Niin, tuplat. Oi. Paineistetut, ei Weberit. Oho, vähän paineistetut Weberit. Mutta on se ihan oikeasti, jos ajattelee, että niin tuo taso, mihinkä se on mennyt, niin kun jos vertaa tuota munkin touhua, niin onhan se nyt ollut niin aina niin mopolla moottoritielle, kun sillä on lähdetty. Joo. Mutta niin kuin esimerkiksi Sladia, kun ajettiin, niin sillä kumminkin oli teoreettinen mahdollisuus jopa pärjätä siellä. Että sehän oli se viimeinen kesä, kun ajettiin, niin Kuopios 4. Ja sekin on vähän sellainen, se on varmaan yksi eniten harvittavia kisoja, kun mä jo luulin, että mä oon 3, kun siellä vähän käytiin sodalla ja näin poispäin. Niin kuin siis vastapuolelta, mutta ei nyt jätetä sitä. Ei viitti enää lähteä jälkipuimaan näin monen vuoden jälkeen, mutta vieläkin se vähän niin kuin harmittaa ihan jo pelkästään kertomisessa. Mutta tosiaan siellä oli 4. ja sitten Lapualla lajitteluvoitto. No sitten oli taas sellainen, oli vähän soraa radalla. Nyt joku sanoi siihen, jes, soraa, katsotaan. Tai öljyä. Ei ollut, kun siis... Mutta jollakin on ollut öljyä joskus. Niin, no niitä on varmaan. Mutta siis siellä oli jäänyt, niin kuin edellisestä parista oli heitetty hiekalle. Se kohta, mihin se oli käynyt hiekalla, niin kuin ensimmäisen kerran pari, niin siinä oli siistitty. Sitten ne ajoi toistepäin uudestaan, kumpikaan ei käynyt hiekalla, mutta oli semmonen kuule niin 124 Mercedes, niin siinä oli johonkin takapuskurin alle tai johonkin jäänyt. Niin eka lähtökiihdytyksestä, niin kato, se oli siinä oli pykälä, niin soda siihen. No, siitä sitten pikkuisen niin sanotusti meni pelimerkit tai askelmerkit sekaisin. Ja sitten mä viimeiseen kurvihin vielä pyörähdin ja mä sitä kuule kauan aikaa, varmaan 2 viikkoa mua niinku harmitti, että minkä takia. Että mä en niinku keksinyt siihen syytä ja sitten, no voi olla, ei ehkä 2 viikkoa, varmaan kuukausikin sen jälkeen, niin mä viittiin katsoa sen video. Sitten mä katsoin sitä edellistä paria, että tässä videossa muuten näkyy, että se hiekka lentää aina puolen jos kato sitä autosta. Mutta nämä on taas näitä jos. Mä oon samalla lailla, mulle on jäänyt. Pitäähän tästäkin heti kertoa se, että se Jyväskylän meidän tämän vuoden FDS, niin me annettiin kaikki pisteet muille. Niin, no tää on hyvä niitä muillekin antaa. Joo. Kun saakeli meni Toyota vetari poikki tietenkin. Kuinka ollakaan. Voiko sellainen mennä? Joo. Kuinka ollakaan. Eka meni vetari ja sitten meni kytkimen linja. Mutta se oli Made in Kiina. Kytkimen nestelinja. Nestelinja, joo. Niin mä ajattelin, että... Made in Kiina. Mitä? Kiinalaisen oikein olet laittanut sinne? Kyllä, kato, ökyä pitää vähän olla edes. Muut onkin kötöstelty sitten. Joo, ei mistä olisi mitään vanhaa käytettyä sinne paremmin. Ei. Ja kyllä siis kiinalainen ne on parempi kuin itse valmistettu suomalainen. Siis mitä? Eikö ne ole yleensä pätee traktoreissa ja kaikissa kyllä. Onko näin? Mä en oikein tiedä niiskään muuta kuin Vortti, kato. Niin, no sulla on Vortti itsellä. Eikös isäskin ole vähän Vorttimiehiä kumminkin? Pitääkö vähän paljastaa? Joo, se on kyllä vähän ollut pahasti ennemmin. Silloin on ollut kyllä Vorteja, on ollut traktorina ja autoina, mutta onneksi on pikkuhiljaa selvinnyt. En mä tiedä, onko se parempaan päin mennyt, että autona on sitten saksalaisvalmisteinen auto ja traktorina on sitten suomalaisvalmisteinen, niin mä en tiedä, onko... Mä muistan silloin joskus, kun mä kuulin sen, kun sä sanoit, että vähän on ollut Vorttia teilläkin suvus, niin mähän heti innostuin, että jaha! Mutta mä oon viisastunut heti nuorena, että ei kato kun sen on joutunut kärsiä jo silloin, niin nykyään osaa sitten elää ihan kunnolla. Tiedätkö niin, joku kerta mä vielä heitän sut tässä pikkusen Mutta onhan mulla itselläkin Fortti vielä.
Niin, mikä sulla onkaan? Mulla on Fiesta. Fiesta! Öky Fiesta. Joo, meidän Taimättäkin Fiesta tietenkin. Se oli kyllä, tai on komea. Joo, ja on kovakin vielä. Mutta mulla on yksi muuten sellainen, voisiko sanoa raskauttava videomateriaali. Yksi lippiksen vaihto. Sä et varmaan edes muista sitä aika monta vuotta, kun sä oot sen johonkin, mihinkä sä varmaan... Niinpäs onkin muuten. No niin. Kyllä, nyt itse asiassa tuli... Pitääkö nyt olla niinku tästä aiheesta jopa hiljaa? Kun... Tuli korvatappiin, niin tuli tieto siitä, että joo, mä tiedän kyllä mikä juttu tämä on. Joo. Ollaan siitä vielä hiljaa eräistä. Mutta kyllä se heitetään vielä joku kerta. Joo. Se todellinen luonne sitten. Sä heitit junan alle suoraan aivan tässä näin. Suoraan. Mutta ei Daxmarkin ole junia. Ei, onneksi. Olisiko tuossa joessa mitään veneitä? Ei kun Puros. Mikä tuossa menee? Siinä menee ihan rehti joki. Onko oikein? Tämä on Kristiinan esikaupunkialuetta tämä Daxmark. Onko sulla vene? Mulla itse asiassa, juman kautta, mitenkä mä voin olla näin rantahurria, mulla ei ole vene. Niin no. Ei jumalista. 20 terhi taakse ja joku sellainen mulla on se makkaris. Niin. Ai. Nyt rupeaa menee sen verran sivuraiteelle, että nyt Jenni tulee vielä ottaa sua korvasta kiinni, että ei pojat enää tällaista. Joo. Tätä ei lähdetä korjaamaan enää millään. Rupeisiko meillä olemaan tässä? Mä luulen, että me ollaan käyty kaikki pikkuhiljaa. Eihän me päästy vieläkin edes alkuhunkaan. Ei, mutta meidän on pakko jättää muille. Toki meillä riittää tätä jutustelua kyllä. Mitä meillä? Eihän meillä ole kuin vähän reilu tunti tässä vasta. Kai me nyt vähän voidaan siihen laittaa lisää. Meillä on kyllä komea, kyllä tämä meidän ensimmäiseksi riittää ihan hyvin. Meinaatko? Meidän pitää saada tämä editoitua vielä pihallekin, tai meidän. Mä luulen, että mä kosin meidän vanhaa mediahenkilöä vähän, että jos se pikkusen auttaisi meitä kuinka tässä. Mutta odotas nyt, mitähän mä menisin kysyä. Niin, kyllähän meidän piti vähän käydä sitä läpi, että mitä niinku tulevaisuudessa tuodaan julki. No joo, se me voitaisiin tuossa vielä käydä tai läpi. Siis niinku, mehän käytiin, että mistä tämä lähti, mutta ei me taidettu päästä vielä niinku siihen, että miksi. Meidän pitää kyllä seuraavasta jatkaa Mutta sen nyt voisi, että periaatteessa vielä lähteä siitä, että niinku mikä niinku tämä ajatus ja mitä me nyt sitten seuraavaksi koitetaan tehdä. Että kyllä siis mehän yritetään kyllä aina siinä aiheessa pysyä, mitä meillä on. Seuraavan jakson aihetta ei olla vielä päätetty, kun ekana pitää saada tämä ensimmäinen pihalle ja katsotaan kuunteleeko näitä kukaan. Se on hyvin jos jumalauta siellä on se 3-4 katsojaa, mitä on sun sukulaiset ja mun sukulaiset, niin meidän kannattaa näitä... Kyllä 10. Kun me ollaan aloitettu tämänkin suunnittelu jo siitä, että tänään on pitänyt käyttöautolla ottaa palaveri. Toki tuli nyt paljastettua sun työpaikka sitten. Eipä siinä mitään. Ei, sä olit suuri ostaja, kato vai. Joo. Kaikkea hyvää tavaraa hait sieltä. Joo, totta kai suurostaja niin, sieltä. No, nyt joku saa katsoa, että mitä, hakoako Teemu sieltä nykyään, mutta me oli vähän huutokaupasta tavaraa, niin otit sieltä ison lavan niin sanotusti. Sieltä otettiin kyllä, ja lava on käymättä kyllä suurimmaksi osaksi läpi, jos ei vanha herra jo niitä sieltä parhaimpia nyppinyt niin sanotusti päältä. Mutta se vielä, nyt meni vähän taas sivuraiteille, niin kuin tähän kuuluu. Mutta se mikä niinku oli idea justiin, että me annetaan mennä tämän niinku sivuraiteilta, kyllä meillä niinku idea on. Ja tässäkin muuten jäi kyllä aika paljon käymättä, mitä niinku ajateltiin käydä. Joo, mutta käydään niitä seuraavissa sivuraiteissa sitten sivuraiteissa, tai siis sehän niinku, se on niinku, ajoura on joku, mutta kun ei me pysytä poorissa, mennään vähän sivun luisun puolelle ja sivuraiteen ja sitten siellä tulee sitten joku sellainen mettäautotien päähän, mistä pompataan takaisin, mutta siis olisiko nyt ideana kumminkin sitten seuraavaksi käydä, pitäisikö meidän käydä seuraavassa jaksossa vähän sun edellistä kautta vai lähettäisikö me vielä kertoa meidän, mistä tämä niinku autourheilu on lähteensä ja kaikki tämä, joo, siinä voisi siihen ehkä meidän olla, piti että mennä tässäkin vaiheessa, mutta kun tämä nyt... Me voitaisiin kyllä kertoa sitten tästä meidän mistä nämä on kaikki lähtenyt. Joo, ja vähän meidän omista autoista, mitä meillä on ollut. Niin, no harrastekalustoa. Ei ehkä ruveta käymään kummankaan sun eikä mun käyttöautokalustoa, eikä meillä on ollut niin pirusti molemmilla autoja, että se ei sopisi meidän 10 jaksoon ne kaikki. Eikä siellä ole niin paljon ollut kaikki edes kauhean kiinnostaviakaan. Ei. Ihan tuommoista, jos joku kiinnostuu 2-litraisesta dieseliavensiksesta, niin kyllä melkein... On sellainen ollut. Joo, ja mulla on nytkin tuossa semmonen myynnissä, mutta Huutoniemi melkein sille, joka semmosesta kiinnostuu. Mutta mä sanon, että
Tää on kyllä toisaalta, tää voi olla, tää podcastien nauhoittelu jää tähän, kun kuuluu nuo raskauttavia ääniä, että joku Aniovista, Dieseli Aniovista. No en mä tiedä, no mulla on kans noita ollut aika paljon kaikkia dieseliä, mutta ei oo kyllä Toyotia, yksi on ollut. Yksi työkaveri myi käytännössä väkipakolla mulle DX:n aikoinaan. Mulla on taas Reaxia sitten ollut monta ja se on kyllä pitää sanoa, että häpeän kyllä sitä nuoruutta siellä Toyota-aikoina, että en osannut silloin vielä siirtyä merkkilaitteisiin niin sanotusti. Mutta moottorin puolelta vai? No sanotaanko vain, että merkkilaitteisiin. Ei lähdetä sen enempää. Paljastamaan. Ei lähdetä. Kukaan ei onneksi ole ikinä huomannut, mikä lähtee muuten sora lentään taas ja kirjoitetaan taas ihan sivuraide tästä näin. Mutta siis ajatus olisi kumminkin, että jatkossa meillä olisi aina joku idea, mihinkä lähdetään, aihepiiri. Todennäköisesti joku autoaiheinen. Luultavasti me keskustellaan täällä podissa autoaiheista lähtökohdista, mutta se että mikä se sivuraide siellä on, niin se on meillä aina se. Senhän takia me tätä ruvettiin tekemään. Niin, koska ei me pysytä siinä aiheessa. Koska me päästiin me vissiin 3 asiaa, mitä me ajateltiin, mutta... Odotan, mä katon oikein. Mä kirjoitin, siis tämähän on aivan uskomaton, mä kirjoitin jopa muutaman ylähät, koska mä mietin, että mitä olisi pitänyt käydä. Odotas nyt. Ketä? No nippanappa, nimet sanottiin vissiin. Joo, ja suurin piirtein, että... No eihän me... Sitten tää oli, että miten ajauduttu autojen pariin. Ei käyty. Mistä tiimit lähteneet? Ei käyty. No miten ollaan tutustuttu ja ajauduttu yhteyttä? No se käytiin. Ja nyt yritetään käydä, että niin sanottiin sen verran, niin sä muuten sanoit, että se oli, että mistä podcast-idea lähti ja onko aiemmin kokemusta podcasteista, niin sä kerroit, että sä oot kerran ollut Kaukonen kästis. Joo. Sitten toi meni jo sivuraiteille, oon mäkin kerran ollut, mutta se oli silloin Sladipodi joskus. Joo, silloin kun sä pääsit vähän lajitteluvoittoon, niin silloin oli vissiin... Ei, se oli se Nelossia silloin. Silloin pääsi. Se, joo. Ja sitten sehän oli live. Joo. Se vedettiin livenä. Niin joo, sä olit kans silloin maistanut muutaman noita niin sanottuja... Siinä juomia. Virkistysjuomia, joo. Itse aina kävin vähän sillä lailla, että siinä kesti niin kauan siinä intros. Mehän mentiin tällainen suoraan asiaan. Niin siinä kesti niin kauan siinä alkuhöpinöissä, että mulla oli siinä tarkoitus, että mä yhden kostukkeen otan. Joo. No, eihän se nyt riittänyt mihinkään. Ja. Tarkoittaako yksi kostuke nyt tarkoittaako se nähtävästi semmoista suomalaisvalmistetta, mikä on jostain marjasta tehty? Semmoinen? Ei ollut. Mä ajattelin, että Lapualta mulla on semmoinen muistikuva, että kun oli vielä Sierrassa V6, niin siinä oli, päästiin me vissiin siinä puoli tuntia, rauhoituttiin, siivottiin vähän paikkoja ja sen jälkeen avattiin sellainen, sä avasit sieltä kyynärpäällä sellaisen suomalaisvalmisteen marjanmakuisen jutun. Paikallistuotteen, kato. Niin kuin meikäläisellä periaatteessa. Niin, perhana kun sä oot sieltä vielä Ilmajoelta kotoa. Niin mitenkä se jossain leffassa sanoo, että Ilmajokilaista paskaa? Eihän niin voi sanoa. No joo. Jossain leffassa ne sanoo, mutta ei me sanota. On elokuvia juttuja sellainen. Vaikka eihän mä käynyt Ilmajoelta lähtöisin ole, mutta... Mutta asut siellä. No asun nyt joo, siinä tallissa. Mutta siitä pitää kyllä heittää vielä sitä Sierra-hommasta, niin ei me voida jättää tätä tähän, kun päästään nyt kunnon sivuraiteelle. Muistaakseni sen edellisillan, ennen kuin lähdettiin Madnessille? Se oli penkissä siinä vähän matkan päässä ja niin olikin, mä satuin sitten tulemaan siihen. Sulla oli siellä, eikö se ollut ihan vakio V6? Joo, V6 3.2 M112 ja 2 Kiinan hyrrää molemmin puolin T0 4 kautta mitä T0 3 kautta T04. Niin... Hyrjät kuin hyrjät. Joo, joku hyvät ja ihan priimasti tehdyt pakosarjat ja kaikki. Taisi olla Orkiksesta vain leikattuja putki täällä. Eikö siitä tullut silloin joku katot 290 jotakin tai jotakin sen verran oli siihen penkattu. Joo. Sä olit ihan tyytyväinen, että tällähän on hyvä ajaa viikonloppu, että ja makeat vääntökäydet ja kaikki, mitä meikäläinen toteaa vierestä. Joo, mä muistan, että sä sitä sanoit, että taitaa OHC olla vähän enempi. Joo, mitäs sen jälkeen? Mä menin sanomaan tosiaan, että pikkusen vähemmän kuin Taunuksessa, niin siinä ei kauaa mennyt, kun Teemu rupesi painaa bleediventtiiliä sinne. Ja sittenhän se oli huvittavin oli se, että kun oli me vain kuunneltiin korvakuulolla siitä viereisestä huoneesta, että no nyt vähän parempi oota, ei ole vieläkään kunnollinen. Niin ei oikein niinku... Sä vedit tuplaterällä läpi siitä, niinku molemmista niistä vanhan läpi. Ajan bleedaus. Vanha bleedaus. Tätä ei muuten varmaan kaikki tiedä, mitä siinä tehdään, mutta sitä voi sitten jostakin
No älkää ikänä opetelko, miten se Joo, ei, unohtakaa se. Ne on kötösmiesten juttuja, mutta joo. Mutta se oli hyvä, kun sä painoit siitä. Sitten oli hyvä, kun penkitte ja mä totesin, että siitä tuli kyllä jo reilusti yli 300. Mitä siitä lopuksi sitten tuli pihalle sillä viimeisimmällä? En muista, eikö se ollut aika likillä? 400. Joo, vähän kaivan alle ehkä. Olisiko joku 38 jotain ja melkein 390. Eikö se Newtonit ollut kumminkin lähempänä 500? Joo. Joo, mä muistan, että 500 niitä mainostettiin. Kyllä se oli mun mielestä 400 ja 500, mutta se oli jonkun varmaan maks 10 alle tyyliin. Joo. Mutta se oli kyllä tosiaan hyvä. Sitten mekin oli no nyt kuulostaa korvaa hyvältä ja hienosti räpöttiin ja lieskahan siihen piti vielä sen jälkeen saada antilakkia. Niin. Vähän yritettiin tyhjäkäyntimoottorilla, mutta se ei ihan riittänyt. Mutta paukuthan siellä lyötiin. Kyllä, siihen paukut laitettiin, mutta se toimi vähän siellä alakierroksilla vain, kun meillä ei riittänyt hengittävyys siellä. Niin, rajoitin oli raaka, kun se oli sitä pitkää liekkiä, ketuhäntä. Joo, rajoitin oli katkova rajoitin suoraan. Ignition kutti vai ja fuel onnilla koko niin, mutta siinä sitten siirtymiä haettiin ja kaikennäköistä muuta, mistä nyt ei eikä voi kaikkea sanoa. Mutta niin joo, taidettiin se oli liikennekäytös oleva auto. Oli joo. Eihän siinä sitten kuinka ollut. Ei. Sillä taidettiin siirtyä 2 hallin väliin siitä yhtäkkiä. Sillä taidettiin pyöräyttää muuten sun hallis myös paskaringit. Joo, meikäläinen on Teemu. Älä nyt mennä oikein mustaa tähän meikäläisen pihaan, kun mä oon yrittänyt mitään paikan siirtyä. Äijältä ensimmäinen narusta ja pyörittää hallin veteen. Aha, selvä. Joo, muistan kun sä näytit sieltä vain, top, niin siihen mä pysäytin käsijarrua suoraan sun oven eteen. Niin on. Joo, ja seuraavana päivänä sitten kun oikein radalla saa rallattaa, niin mä kävin sillä vähän ajamassa mähän kävin sillä ajamassa kanssa sitten. Joo, sä kävit sillä sitten Aidaksisen sitä Akua, sitä nuorta poikaa, niin kyydittämässä. Silloin se ei ajanut muuten itse. Ei se vielä silloin oli. Nykyään ajaa kyllä kovastikin. Ja on muuten sitten sellainen vetomies, että pikkuisen saa kattua sitten, että saa kuka tulee toiseksi. Joo. Kyllä siellä rupesi, on käynyt meidänkin päivillä ajamassa. On kyllä kova seppä jo. Mä olin sen kyytis keväällä. Niin... Mä oon myös ollut Pesämäellä kyytis. Joo. Mä olin silloin, kun sai jo ensimmäisen pariajat. Ja oliko se tyyli? No, eka veto, sellainen ihan perus ok, ei mikään eri. Toinen, jaha, nyt rupeaa olemaan ihan semmoista, että Pro 2, niin puhutaan jo oikein hyvästä paria. Ja 3. veto mentiin silleen, että mä olisin saanut apparista koputtaa kuskin oveen. Mä ajattelin, aha. Mutta niinhän se pitääkin. No on se näin. Tuli vain vähän semmoinen, tiedätkö, nöyrä fiilis, kun... Mitä sillä nyt on ikä? En uskalla sanoa mitään. Olisiko 14? Ei, on se varmaan 14, kun mun mielestä ensi vuodeksi saa kato ajaa sitten, kun... Vai 13 se? Odotan nyt. Mä en uskalla sanoa tähän mitään. Se korjataan kommentteihin. Kyllä taas, mä sen tiedän, ja mä tiedän, että sieltä varmasti äiti-ihminen sanoo, että nyt se sanoo kyllä väärin, mutta kun mun mielestä, eikö se ole, kato 15 vanhana saa ajaa korjataleima? Voi olla joo. Mä en tähänkään lähde. Kyllä se täytyy olla sitten. No kumminkin. Joo. Ensi vuonna saa ajaa ja tänä vuonna ajoi reeniä ja aivan älyttömän hyvin. Ei voi muuta sanoa muuta, että nostaa hattua. Joo. Ihan toimiva laitos, minkä ne ulkomailta toimii. Joo. Ihan niin kuin pätevä. Tästä menisin muuten sanoa siinä vaiheessa, kun oli sitä kääntyvyydestä palauttamisesta. Ja mullahan ei taunnus palauta ollenkaan. Arvaa, oliko hassu ajaa sillä, kun se palautti. Niin joo. Tiedätkö se, mä olin vain vähän silleen, että tää on vähän erimoinen, mihinkä mä oon tottunut, mutta tämä ei varmastikaan ole kyllä huonompi. Että se oli niin sellainen, kyllä se oli se vähän erimoinen tommonen pemari ajaa. Kyllä se niinku huomattavasti niinku loogisempi. Ja Pemarista on tosi helppo tehdä niin kuin hyvä ajaa. Heti, varsinkin tuohon poikittain ajohon. Mä en tiedä, voiko ne oikein muuten ajaakaan. Mullakin jotakin talvipemareita on saattanut olla, että on käyty vähän jääradalla. Esimerkiksi joskus vähän pojat kattoo, kun lähdettiin käymään Kihiniolla jääradalla. Niin Rahikan kanssa lähdettiin. Meillä on ollut tapana yleensä, että käydään talviautolla, niin joku jääräpäivä ajelemassa. Te muuten pyysitte muakin sinne silloin. Niin muuten pyydettiinkin varmaan, joo. Ja viime talvena ei keritty, mutta melkein joka talvi ollaan käyty johonkin ajamassa niin kuin näin, niin vähän jätkä kattoo, kato, mulla oli sellainen E90 ja silloin oli aika nätti Lexus siinä. Että onko pojat menossa ajaa niin kuin jäällä? Mutta juu, ei mitään ja sinne mentiin. Ja toki siis ihan nastapyörillä ajeltiin ja näin poispäin ja mullakin sellainen melkein 500 000 ajettu E90, ettei se nyt niinku mikään... 2-litrinen riisseli. Oi, kyllä. Tietenkin. Vanha kuule. Olisiko M47? Ei, kun M47. Kato aivan ensimmäisiä ja eihän se nyt mikään hinnankirous ollut, niin kuin, että sillä nyt, mutta kyllä se olisi vähän harmittaa, jos se olisi johonkin siellä
tuutannut. Joo. Mutta niin sitä joskus vähän pojat katsoo. Sitten kun me hetken aikaa vedettiin, niin ihmettelin, että yllättävän lujaakin nuolla pääsee niin kuin normipyörällä. Että kunhan käytiin vähän ajelemassa. Se yleensä nastapyörällä pääsee silloin hyvin, kun siellä on joku ajanut ennemmin piikeillä, niin sitten nasta pitää kyllä, ja nykyiset kitkanastat hyvin. No tuo melkein piti parhaiten sitten, kun vedettiin uusi. Ne kattoo sitä, niin ne painoi sitä lisää, ne tuossa oli järven jää joku sellainen. Joo. Niin kato, kun ne oli aika, ne syherit oli meille huonoja. Me haluttiin isua paanaa, niin katsoi, että jaha, ei mitään. Painetahan, niin se veti sinne kato traktorilla lisää. Saatiin sellainen oikein isoa paanaa, että tultiin niinku, pääsi oikein lujaa. Joo. Sekin oli muuten tämä riftingin miehiä, siitä se... Haverin porukoita. Niin, kyllä, joo. justi. Niin, no, haverit on kans tai haverin porukat on siellä pitänyt kans jääratoja. No siis niitten. Siis Parkan on siellä nurkilla, linjan suunnassa. Sitä ne piti siellä, niin ne kysyy vain, että haluatteko tulla ajaa, niin tottahan me nyt lähdettiin. Saa nähdä, tuleeko taksitalveksi tähän läheisyyteen, että tuossa Karvias on ollut vähän jäärataa ja pitää katsoa, että tekeekö joku niin kuin, jollain laitteella pitäisi kyllä käydä. Se on kyllä tuo jäärata perinnekin, niin se on tehty niin vaikeaksi tänä päivänä. Ihan oikeasti. Se on kyllä harmi asia, että niin kuin vanhan kunnon jäärata-ajot. Niin... Ainoat kunnon niin kuin oppimisen lähteet, varsinkin niille, jotka on nyt kortin saanut ja tekisi vielä pikkusen ajan, niin eihän tuon parempaa ole. Ei, siis... Paljon parempi jossain jäällä kuin teollisuusalueella. Sitten ihmetellään, kun ne tuo kylällä päästään ja siitä kaikki näkee vaivaa, että kun ensin kielletään jääradat ja kaikki, että sä et saa mihinkään pääse treenaahan, niin onhan tuo järjen köyhyyttä tommoselta tietyltä idioottikansalta, ketä täällä on. Joo, hyvä, ettei lähdetä tämän enempää puimaan tuohon, mutta tuosta varmaan kaikki ymmärsi kyllä. Mitä jos koitetaan pitää niinku... Lähes fiksuna. No ei me nyt fiksuna tästä saada, mutta niinku semmoinen, että ei nyt oikein paljon lähdetä tuohon tuollaiseen maailmanpolitiikkaan mukaan. Että... Mutta ei lähdetty politiikkaan vielä, että nyt oltiin enempi niinku tyhmien ihmisten mainostamista. niin, kyllä, joo. Mutta joo, asia tuli varmaan selväksi. Mutta se on kyllä jääradat olisi mahtavia, kun niitä saisi harrastaa enemmän. Ja kun se on vähän nykypäivänä ikävä tuotta, kun kaikille pitää keksiä joku muu syyllinen kuin itse. Se on vastuun pako ollut. Että niinku, ihan sama mitä sattuu ja tapahtuu, niin aina katsellaan syyllinen jostakin muualta. Mä en ymmärrä, että jos sä nyt itse niinku lähdet konhottaa jotain ja niin ei se, kyllä se nyt pitää itse tietää niinku, että ei ole aina joku järjestäjä. Niin kuin säkin oot katsellut niin vastuuvakuutukset ja systeemit noihin endurance-hommiin ihan sen takia, että ei ole itse kuse sitten sen jälkeen, että saa hoidettua niin kuin nekin kaikki virallisesti. Jotta... Kyllähän se, ja pitää sanoa, että tuosta mainostetaan vielä sen verran, että meillä on endurancea ja Jamikin on tietenkin omana tiiminä ilmoittautunut ja meillä myös ilmoittautuminen on täynnä, ei tarvitse yrittää ilmoittautua, siellä on jonossakin odottajia, mutta kyllä tommonen... Ja tähän ei voi vissiin heittää, että isolla rahalla. Ei vaisko. Joo, eikä kumpikaan tiimikään ei ole isolla rahalla, eikä järjestäjäkään, että kyllä tässä yritetään ihan... Siis mä tarkoitin, että jos joku vielä haluaa ilmoittautua, että oikein isolla rahalla vielä pääsee. Ei pääse, voi ei. Se ei olisi oikein sellaista niin kuin muita kohtaan kiva. Endurance on kumminkin sellaista niin kuin höntsähommaa yleensä. Tissejä on kyllä tarjottu, että jos niitä näyttää, niin että pääsisikö jonon ohi, mutta ei On tarjottu näin? Oo, totta kai. Oho. Kyllä katsotaan, ralli on raakaa. Niin, joo. Se on aika kova kyllä tarjous. Tai sanotaanko, että meidän Endurancelle on kysyntää. Sillä oli kyllä kova kysyntä. Kauanko menijät oli täynnä? 7 tuntia. 7 tuntia, 35 tiimiä, niin on se aika kova saavutus. Kumminkin puhuu, että mihin sitä on mainostettu? Facebook ja... Instant Storit. Niin. Eihän sulla ole edes sitä mitään julkaisua. Meidän www.isokorpikustoff.fi, niin siellä on. Niin, siellä, joo. No mutta ei sekään nyt kauaa vielä ei, Sähän panit viime viikolla eron mainoksen. Viime viikolla, joo. Niin on se nyt aika hyvin sillä, että... Kysyntää on. On kyllä, mutta noi on kivoja. On joo. Pitää sanoa, että on kyllä... Kysyntää on paljon ja pitää sanoa, että nimiä on kovia siellä. Meidän lisäksi. Tuosta meidän muuten pitää joku kerta tarinoida siitä, kun meillä oli se Endurance, kun oli ne 2 Nissan-nassunit. Pikkuisen otettu eräästä Hurjapäät-nimisestä elokuvasta, ehkä niiden maalaukseen. Ihan pikkusen ehkä oli Skylinein väriä niissä. Oli. Mutta Nissaneitahan ne oli samanlaisia. Niin. Kuinka sattumalta löytyykin 2 harmaata. Hopea. Almera kanssa oli, eikö mikä se oli? N15 Almera. Joo. Mikä niittenkin tuho oli?
Kumpikaan ei vissiin tullut ehjänä. Ei. Muistaakseni, kun mä sanoin sen kisan jälkeen, kun me oltiin niin sanottu kakkostiimi ja te olitte ykköstiimi, tai tallin sisäiset autot, oli ykkösauto ja kakkosauto, ja mehän voitettiin silloin toisella kerralla teidät. Me oltiin muistaakseni, oltaisiko me oltu kisassa joku 6 tai 7. Siellä oli se parikymmentä tiimiä oli siellä silloin, vähän vajaa ehkä. No siinä parikymmentä tiimin paikkeilla lähdössä. Niin mä sitten vain totesin, että ei se, olkoon nyt vaikka 7 sijoitus, että ei se 7 sijoitus nyt niin huono, että kun meillä meni 3 rengasta, 1 öljypohja, 2 veiviä. Että niinku, siihen nähden se oli mun mielestä ihan ok. Että... Muistaakseni pojat paikkas silloin sitä öljypohjaa, mikä otti pikkusen siihen johonkin maakivehen, niin veti itse porautuvilla sinne jonkun lätkän ja sijalla. Joo, siis ei, kun itse pellikattoruuvi pantiin sinne ja se otti todennäköisesti kiinni kuule öljysihtiin, mä epäilen, kun se imi itteensä sinne niin lujaan. Ja sitten kato, kun siinä oli se, katseltiin sun pakettiautosta, että kato pellikattoruuvi, se on se tiivistä. Joo. Sillähän se tiivistyy ja sitten sikamassa päälle ja vähän ylitäyttöä, kato jotakin reaktorinöljyä sinne ja se oli kyllä, me oltiin jo vähän niin kuin luovuttaa. Lyötiin kato jo öljykippo alle, ettei valu maahan eikä muuta ja näin. Ja sitten yhtäkkiä, sitten yhtäkkiä sinne tulikin, että perihana, että ei tuo reikä nyt niin iso olekaan, että eiköhän tämä nyt tästä vie saada. Ja kyllä sillä aivan karvaa vaille 4 tuntia saatiin ajettua. Joo. Niin joo, sehän jos sitä viimeksi. Meillähän jos ennemmin sitten. No kun se oli se, kun Valtteri soitti sieltä, että ottakaa öljykannoita ja palaa niin öljyvaloon. Mä sanoin vain puheesta, aja nyt Jeesus loppuun, että älä enää tuu varikolle. Ja vähän niin kuin pirisille riipitin, että mitä sä nyt, että aja, mene vaan. Ja sitten se soittaa hetken päästä, että ei tarvitse enää, että mä sammutin tämän tänne. Mä ajattelin, mitä sä nyt sammut, että aja, että aja nyt loppuun se laite. Ja se oli sitten hyvä, kun sitä trailerille kato väkipakolla vedettiin käyntiin, niin sehän kaadot sinne hörppypensaan, niin se syttyi palamahan, kun lohkos oli reikä. Niin. Sitten mä siinä vaiheessa taisin Valtterille korjata, että no, kyllä sä taisit tämän ihan loppuun kyllä ajaa, jotta... Joo, ei kyllä molemmat autot oli kyllä paalikuntoista kamaa. Mutta sähän löit sen käyntiin vielä. Sitten sehän ajettiin Eeron pihahan niin sieltä trailerilta 2 pytyllä. Joo, kyllä. Veivit oli kadonnut ja lohkos oli huohotu reikä. Kyllä tuolta Siikasista ollaan ajettu 1 C4 vai C3, kumpi se oli sitikka, niin se syttyi palahan jo siellä kilpailussa itsessään ja meettiin sillä loppuun ja se keitti koko ajan, niin mä sitten tietenkin tällä kovalla luonteella, niin mun oli pakko saada ajaa, kun se oli meillä katuauto, mikä me Eeron kanssa oltiin haettu. Mä ajan sen kotia vielä. Niin tuliko se tänne asti? Ei perhana ihan Kärjenkoskelle päässyt, niin se syttyi palaa sillä tavalla johtosarja sieltä. Ai saatani. Miten ranskalainen johtopala? Joo, siellä oli kyllä ihan rehti, mutta se palo ihan lämmöstä. Siellä ei ollut vettä ollut varmaan Siikasten jälkeen enää. Se koko ajan hiipui tuossa matkalla pikkuhiljaa ja sitten se syttyikin palaa. Sitten mä soitin pojalta, missä te ootte, että viittittekö tulla trailerin kanssa, että ei tällä enää voi, ei voi enää ajaa. Niin kehui, että me ollaan tää Siikasten kaupassa, ihan toisessa suuntaan radasta toiseen suuntaan, Porihin päin. Kuinka ylläri sinne oli lähtenyt sitten? No ne oli varmaan mennyt, Eerokaan nyt ei ole Kaljamäen miehiä, niin kai se haki vähän jotain Red Bullia sieltä ja joo. Muut haki sitten tietenkin sitä normaalia virvoitusjuomaa. Joo, virvokkeita. Maitua se ei varmaan kaupasta hae. Ei hae, joo. Maitotilanne. Me voidaan kysyä siltä, kun se tulee tänne taas hetken päästä ihmettelehen. Niin. Voidaan kysyä siltä, että ostaako se maitoa, kevyt maito. Ei kun sitä mitä se on. Rasvatonta, ultrakevyttä maitoa. Sehän on sellainen periaatteessa, että se ihan vähän kelluu. Jos juot 3 litraa maitoa ja sitä rasvatonta ja menet uimaan, niin se kelluu. Joo, se on niin kevyttä, että pitää Lennulle sanoa, että kun silloin on vähän tullut vattaa, että sen pitää ruveta vetämään kevytmaitoa, kun se juo nyt jo laittikoffia. Niin. Oho. Siinä on vähempi hiilihydraattia. Itse mulla on ainakin vähän tullut taas vattaa lisää. En tiedä mitä sitä tekisi. Pitäisi varmaan lopettaa syöminen, tai siis ei sitäkään nyt lopettaa saa, mutta pitäisi vähän niin kuin järkevöittää ehkä sitä ruokailua. Mä kyllä yritän syödä, mutta mäkin oon vähän semmoinen atleettinen vartalo, ettei... Teräsmies vaatii, kato vähän siihen, kato lihaa, kato niinku, lihaa ja perunaa niinku edes 5 laulua. Jotenkin sitä nykyään sanottu, että ei saa syödä enää ja leikkelläkään ei saa olla leivän päällä eikä missään. Vittu mä ehkä sellaisia alla yrittää syödä. Meneekö sitten juusto päälle ja... Niin sekä muuten on se, siihen me ei edes lähdetä, että mikä juusto päälle vai alle. Ja tähän me ei lähdetä kyllä enää. Mutta siis todellisuus on nyt vissiin se, että niinku, pannaanko juusto sinne leivän alle ja sitten se kinkku siihen päälle? Ei, kun se kinkku pitää nimenomaan laittaa sinne alle, koska juustoa vielä vissiin sai syödä tänä päivänä. Eiköhän se niin ollut? Kai sekin pitää olla jotakin sellaista niinku
luomu. Tai no eihän luomussa nyt vikana ole. Ei siinä se on ole oikein niinku oikeaa ruokaa, mutta niinku... Mutta jotain teollista niinku... paskaa jostain Kiinasta tänne. Joku sandaali, joku on kerännyt semmoisen jonkun tähkän, että nämä pystyy syömään tää Suomessa. Niin, että no joo, nyt rupeaa menee... Pitäisikö Sivuraiden podcastin virallinen kanta on, että rehtiä suomalaista ruokaa, eikä ulkomaista jotakin sellaista tuotetta. Turhaa tuotetta uiteta tänne näin toisten kerran. Kyllä suomalaista ruokaa sen tässä syödään vielä ja juodaan sitä sieltä Altian tuottamaa lähi. Ei se muuten ole enää sillä nimelläkään. Siihen on joku aivan eri kyltti siellä tehtaan katolla. Joo. Mä en muista miten sen lukoo, mutta... Mutta jotain on kumminkin, kaikki kyllä varmasti tietää mitä tarkoitetaan. Joo, siinä Koskenkorvan tehdas. Joo. Joo, ainoa tehdas siellä Koskenkorvan alueella. Niin. En tiedä mikä tehdas se on, mutta siinä on. Nimi ei kerro mitään. Joo. Mä muuten kävin siinä museolla joku vuosi takaperin. Mä en ole käynyt ollaan. Se oli aivan kiva paikka. Pakko näin, niin tästä taas vähän sivuraiden, mutta oli ihan kiva paikka ja oppi vähän Ilmajoen historiasta siinä. Että... Joo, täysin itsekin käydä siellä. Mäkään en ole niin pahasti ollut Viinamäen miehen. Mä oon aina ollut vähän ton normaalin virvokemies. Joo, en minäkään nyt kauheasti. Kyllä sanotaanko, niinku, en muista, koska olisin niinku ihan sen sellaisen niinku vesipullon ostanut. Joo, yleensä se on ollut sitä värillistä. Tällaista tämän auton värillistä on joskus ollut. Onko vai? Mutta sitä nyt harvoin toki saunassa otetaan. Joo, ei. On saunassa kyllä juodaan marjamehu. Joo, marjamehu menee sielläkin. No mutta joo, eiköhän meillä on nyt me kaikki tietää mitä meillä on tulossa. Kerittiinkö me edes kertomaan? Lähtikö se taas sen verran raiteille? Vitsi. Vähän sivuraiteille lähti, mutta yritetään pysyä edes vähän aiheessa. Mä en tiedä, että siis oikeesti pikkusen jänskättää, että kuunteleeko tätä paskaa kukaan. Joo. Ja jos joku tätä kuuntelee, niin laittakaa meille kommentteihin, mitä te haluatte kuulla meistä, meidän toiminnasta, touhuista, mitä me ollaan tehty. Mitään ihan kaikista rajuimpia nuota me ei voida vielä kertoa. Me ollaan sen verran nuoria, että rikokset ei ole vanhentunut ihan niin paljon, mutta kyllä me jotain kyllä tästäkin podcastista pikkusen pystyy ammentamaan jo aika paljon. Joo. Eikä se nyt sinällänsä nyt, ei mitään, no tottahan nyt kaikki varmaan autolla on jotakin kikkaa. Siitä ei nyt varmaan, kaikki jotka tämän kuuntelee, niin... Ja jos mut sitten linnaan pistetään, niin helvetin hyvä. Tänne jää kuin köyhät ja tyhmät ja sillähän tämä Suomi ylössä. Tää oli nyt kyllä vähän pikkusen lainattu. Se oli pikkusen lainattu, mutta sä oot muuten ollut aina hyvä lainaamaan noita kummelin sanontoja. Joo, kyllä. Siitähän tuli kerran vähän sanomista siitä yhdestä, kun ei ollut hoksattu, että se oli kummelista. Mä en muista mistä niistä. Eikö sä muista, kun sulle vähän joku sitten sanoo, kun sä totesit Pesämäellä, että tää on ihan mukavaa hommaa, mutta... Naisia saisi olla vähän enemmän. Eikö se niin... Kyllä mä sen tiesin itse, että se kummelista. Niin, no kyllä sä nyt sen tiesin, mutta eikö sulla joku siitä vähän sanonut, että miksi sä nyt nuo menit sanomaan, että... Kun ei tiennyt, että on kummelista. Joo, se oli muuten mun oma, taisi olla äiti tai sisko, joka oli Sanoit, että olisi sen voinut jättää sanomatta. Että... Ei tommoista saa sanoa, ja Jenni vielä sille naurasi. Kyllä mä ainakin nauroin. Ammattimies. Niin, mutta se on toki nykypäivänä, kato meet sanomaan, jos ei hoksaa sitä, että tämähän on niinku huumori jostakin otettu, niin ne voi itsensä saada äkkiä niinku huonohon valohon sillä, että heität jonkun sellaisen ihan harmittoman jutun ja se ymmärretään vähän väärin. Joo, ja pitää sanoa, että mäkin aika ronski on suustani, niin se pitää sanoa, että onneksi suurin osa tutuista tietää, että on vähän sellaista, on härskiä ja osa on vähän rumaakin huumoria. No mutta, välillä nyt sitä on, mutta toisaalta... Yritetään pysyä siellä. Yritetään pysyä sillä lailla, että toivottavasti kukaan ei niin mieleensä pahoita näistä meidän jutusta. Ei, eikä tästä nyt, tää nyt on ollut muutenkin ihan lastenkengissä, niin ei meillä hätää. No, lähdetään kevyesti liikenteeseen. Että suurihan ongelma meillä olikin, kun mietittiin, että miten me saadaan puhuttua sillä lailla, että niinku ei oikein paljon pahoitettaisi mieleen, kun pitäisi olla hyvän mielen podcasti mieluummin. Joo, mutta siihen me ollaan kyllä nyt päästy, että nyt kun me kuunnellaan tää itse, niin... Meinaatko kuunnella? Totta kai, että saa sen yhden kuuntelun kerran. Totta. Mä laitan sen varmaan päättymättömältä C-kasetilta pyörimään, että saa paljon kuuntelukertoja. Pistät sen sinne nimettömälle työpaikalle soimaan sinne koko ajan.
Joo, voisi olla hetken päästä asentajat sitä mieltä, että ei pojat näin. Että nyt... Mä luulen, että autojakin menisi yhtenä kyrpänä niin sanotusti. Niin, no se. Uusia autoja siis. Aivan katon niinku. Mutta joo. Oltaisiko me nyt päästy vähän niinku eteen? Me ollaan päästy kyllä mehän meinattiin tää aivan puolesvälissä, meinasit jo vähän niinku vetää käsijarrua päälle. Mä anna nyt soittaa, kun kerran on soittamisen ilossa. Kyllä, mutta ei ollut enää käsijarrussa se knuppi, mikä et saa vetää tällainen. Niin. Se ei jäänyt päälle enää. Se on hyvä, kato, kun mä oon aina sanonut sitä, että kun vedetään, niin sitten vedetään, eikä niinku, ei se käsijarrulla. Se ei lukitautunut muuten ylös enää. Ei, sulla on vähän ruuvi vedetty niinku, Joo, vedettiin läpi siitä, että ei jää napin saa vedettyä ruuvilla pohjaan, niin kato siitä. Hei, tästä sivuraiteena vielä kumminkin mullahan on tuolla Suprassa Orkkis käsijarru kaikki paikoillansa. Toki käytetään tuossa kilvan ajaessa tuota hydraulista, mutta seisontajarruna meillä on Toyota Orkkis kengillä olevat käsijarrut vielä ja se pysyy paikallakin jopa. Tiedätkö, totta kai mullakin on. Niin, onko siellä levyjarruja takana? On siellä se Volvon perä, niin onhan siellä. Mutta tää oli nyt vähän tämmöinen pikku. Mutta sehän on ne Volvon, kato, sehän on se rumpu siellä sisällä. Kyllä. Niin, mutta kato, kyllähän siellä pitää olla normaali käsijarru, kun sehän on ihan... Niin, ja totta kai katuautossa pitää olla. No, eihän se on nyt tuollainen maitokaupan jätskillä käyntiauto. Etkö sä pysty Tokmanninkaan pihaan jättämään, kun se viertää sen verran siihen valoristeykseen. On kotona auto. Mutta niin, ei, kyllä se on ihan siihen on normikäsijarrut ja systeemit ja kaikkia. Eihän se nyt muita sitten tietenkään ole. Joo. Mutta joo. Olisikohan tässä nyt jos joku on kuunnellut tänne asti, niin kiitoksia. Se on ihme. Kiitoksia meidän puolesta. Joo. Ja jos tälle tulee kysyntää, niin sitten jatketaan. Ja kyllä me joka tapauksessa, kyllä me yksi ainakin vietiin. Kyllä me kokeillaan edes toinen, että ei se ensimmäinen varmaan ole hyvä. Ja meiltä jää nyt kertomatta kaikki kumminkin niin kuin lähtökohtaisesti, mitä suunniteltiin. Niin ehkä meidän pitää ainakin edes toinen tehdä. Joo, että saadaan edes kerrottua tämän podcastin juoni. Toki juoni on tullut kyllä jo tässä moneen kertaan. Ehkä nyt toivottavasti ihmiset, jotka ovat tätä kuunnelleet, niin on hoksannut sen idean. Periaatteessa idea, jota ei niinku oikein olekaan. Joo. Mutta sit se... Mä luulen, että ne, jotka jos tänne asti on kuunnellut, niin saivat kyllä selvyyden, mistä tämä meidän nimitys on lähtenyt tähän. Joo, siinä ei muuten ole kahta epäilystä. Ei kyllä, tämä kertoo kyllä hyvin, että ei me ihan päästy tähän asiaan. Ei. Mitä niin pitäisikö meidän niinku... Pistikö sä niinku jo lopetukset vai? Eikö? Vedetään se Juman kautta. Seuraavassa mulla on muuten se klipsautus, että mulla on semmonen. Onko? Se on hallis vielä siellä. Pitääkö me nyt vaan niinku sellainen... Joo. Kiitos. Näkemiin.